luontoon paikka rauhoittua, ennen kaikkea Suomen luonnossa marjastaa ja metästää ja nauttia siitä, että saa olla rauhassa. Ja se antaa silloin paljon puhasta happea ja rentouttaa mieltä hyvinkin paljon. Kun lajiksi on valikoitunut maastohiihto, niin tykkää ja nauttii mennä itsekseen luonnossa ja miksei myös kavereittenkin kanssa. Ja saa hiihtää erilaisissa paikoissa, niin siinä voi saada oikeinkin hienoja kokemuksia muutenkin kuin verenmaku suussa, että voi joskus kevyellä lenkillä ihastella maisemia ja löytää uusia hienoja reittejä. Minulla on tärkeää, että tuotteet on valmistettu sellaisista materiaaleista, että niitä voi luonnossa liikkuessa käyttää ylpeydellä ja ne kestää vuodesta toiseen. Niitä ei tarvitse joka vuosi olla uusimassa ja edistää sitä, että myös tulevat sukupolvet voi nauttia näistä hienosta Suomen luonto-olosuhteista. No kyllähän me pyritään asemat finaaliin niin kuin säilyttää hyvinä, että uskon meidän naisiin, että ihan hyvissä asemissa tullaan maaliin tänään. No joo, SM-viesti on tietysti ykköstavoitteeni ja viestiliiga tulee siinä sivussa ja meillä on nyt 3 vuotta edestä voitosta, niin se on tietysti tavoitteena, että ankkurit pystyy juoksemaan, molemmat ankkurit, Simona ja Saila, molemmat pystyy juoksemaan voitosta, mutta katsotaan, tämä on suunnistusta, että katsotaan, että onko se mahdollista tänään. Kuinka tärkeä viestiliiga on teidän seuralle? Miten olette valmistautuneet tähän viestiliigaan kokonaisuudessaan? No kyllä tämä viestiliiga on ollut meille koko kesän ihan yksi päätavoitteita. Me katsotaan, että se palvelee meidän naisten ja nuorten kehittymistä erinomaisesti. Oikeastaan sama idea, eli maajoukkojen urheilulla on tietysti maajoukkojen tavoitteet henkilökohtaisesti, MM-kisat ja niin poispäin, mutta sitten se seuraava porukka, niin sille viestiliiga on tosi hyvä paikka kyllä kehittyy. Ja joukkuehengestä. Millainen joukkuehenki Rastikarhuissa ja Tampereen Pyrinnössä tällä hetkellä on? Kyllähän meillä on aika vahvaa. Meillä on esimerkiksi nyt ykkösjoukkueen naiset, niin he on nyt varmaan 15 vuotta kulkenut yhtä matkaa. Joka viikonloppu ollaan keväästä asti oltu yhdessä, niin kyllä se hyvä on. No punahilkät ja koko Pyrintö on semmoinen iso iloinen punannuttu porukka. Kyllä siellä yhteishenki on tosi hyvä. Ja esimerkiksi tämä, vaikka oli paljon halukkaita ykkösjoukkueeseen, niin ei mitään ongelmaa, että siellä nyt sitten vaikka Saila on kakkosessa pitkästä aikaa ja niin poispäin. Tsemppiä kilpailuun ja kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Tästä se kilpailu on valmis lähtemään liikkeelle ja pahoittelut sinne kotisohville, jos hieman pätkintää on ollut meidän lähetyksessämme täällä. Vaikka ollaan aika lailla lähellä sivilisaatiota, niin semmoiseen paikkaan olemme päätyneet, että verkkoyhteydet ovat hieman rajalliset ja toivotaan, että meillä homma pelittää. Varajärjestelmä on sitten se, että teille hyvät sohvaperunat siellä, niin tarjoamme tämän lähetyksen sitten jälkilähetyksenä, mikäli tässä netti niin sanotusti pätkäsee poikka. Siinä on Sari Anttonen, SK Pohjantähden aloittaja. Pohjantähdellä on Maria Kova joukkue, Anttonen, Venman, Haajanen. Viime vuoden Suomen mestarit, kun Rovaniemellä kisattiin, silloin hopea otti KV, Mia Niittynen avaa, Eveli Kaasikuu, Svetlana Mironova. Kyllä nämä ovat näitä suosikkeja. Hiidenkiertäjillä aloitteena Annika Rihma kuuluu siihen haastajaryhmään ja ehdottomasti sitten Tampereen Pyrintö, niin kuin tuossa Janne Mänkärä totesi, ja siellä takana nähtyy numero 23 myös, eli Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkueen aloittaja Anni-Maja Finke, niin Pyrinnöllä molemmat joukkueet, Lotta Karhola avaa ykköstä ja Simona Abersold ankkurina, niin kyllä se, Maria, siinä on meillä ykkössuosikki. Kyllä mä lähden nyt Tampereen Pyrintöön tässä kohtaa veikkaamaan, jos pakko on. Kyllä nämä mustat makkarat on meillä niin kuin valmiina. kyllä. Ja oikeastaan yksi mielenkiintoinen joukko, mun mielestä on toi Parkas IF, jonka nostasin tuolta numerolla 27. Kyllä Piffenin tuossa saatiin kuulla, kun Yvenny Gunelheivän avausosuutensa juoksija oli haastattelussa ja siellä ynkkis taustalta näkyy. Totesi, että hieman jännittää, kun ei ole yleisen sarjan viestejä juossut vähän aikaan. Ehkä siinä on harjoittelun puutetta nyt pikkusen. Näin on.
Ja sitten meillä on tätä haastajaryhmää, mihin kuuluu Kalevan Rasti. Siinä Kalevan Rasti ja ennen oli juuri Lasti Karhut. Paimion Rasti, Emma Silvennoinen avaa siellä, Angelmin Ankkuri, Lahden Suunnistajat, Helsingin Suunnistajat, Piffen ja valitsisin myös Suunta Jyväskylän nuoren joukkueen, siellä Veera Klemettinen avaa. Niin meillä on hyvä kombo lähdössä liikkeelle ja sinä tuossa jo totesitkin, että on vaativaa suunnistusta, että siellä pitää jaksaa. Se on vähän semmoista, että noustaan, lasketaan, eli miten fyysisyys naisten viestissä tulee korostumaan? Kyllä se tulee korostumaan ja semmoinen yhteys, eli se klassisesti se fysiikka, sitten se taito ja sitten myös se psyyke, että kyllä tässä naiset tulee starttaamaan. Aika kova alku tulee heti, niin kuin ykkösrasteille semmoinen, voisi sanoa, että semmoinen shokkialku, että siinä kyllä kokemukseen uskon tässä kohtaa. Ja tämä on hyvin mokkulaista maastoa ja on pientä risua ja vähän hakkuujätettä, niin se on aika stressaava tuo alku nyt kyllä naisilla, että mielenkiintoista nähdä, mitä tulee tapahtumaan. Otit hauskan termin mokkulaista maastoa. No semmoista puolimetristä 30 senttistä halkaisijalta olevaa kiveä, jonka päällä on sammalta. Ja nyt kun tässä on sadellut, niin tästä tulee niin kuin erittäin liukas tästä maastosta. Ja sekin tekee osaltaan siihen, että kun eteneminen on hankalaa, niin silloin suunnistustehtäväkin alkaa muuttua pikkusen vaikeammaksi vielä lisäksi. Viittasit tuohon Lakeuden viestiin, jossa oltiin siellä hieman samantyyppistä. Lakeus oli kuitenkin huomattavasti nopeampaa, Kyllä. Nopeampaa, mutta samantyylistä rannikon avokalliomaastoa on tarjolla muun muassa Angelmin ankkurin aloittajalle Heini Saarimäelle, Emily Kemp siellä vahvana ankkurina. Ja kyllä naiset ovat keskittyneen näköisiä. Sinullakin, Maria, monta vielä avausta on takana, niin kyllä tuossa pitääkin keskittynyt olla. Kyllä, ja ehkä siihen Lakeuden viestiin vielä erona se, että kyllä tämä tulee olemaan nopeampi. Että jos nyt tässä urheilijalla tulee ykkösvälillä semmoinen kiireen tuntu, niin aivan varmasti se kiireen tuntu tulee jatkumaan loppuradan asti. Että tosi mielenkiintoinen ratamestari toiminta tälle päivälle. Kyllä, ja nyt ollaan valmiita lähtemään liikkeelle. Siinä paukku pamahtaa ja naiset lähtevät liikkeelle. Ratamestarinahan toimii Maippi Antikainen. Maippi on tehnyt upeaa työtä ja nyt naiset lähtevät tätä haastetta sitten valloittamaan. Joo, kyllä te pitää mielestäni nostaa esiin, että meillä on naisratamestari Suomen mestaruuskisoissa, että kyllä mielelläni näkisin tätä enempi, että me ollaan nähty nyt naisia Jukolan viestin kilpailujohtajana ja muuta, ja lisää vaan tällaisia toimijoita meidän lajiin. Ja kuten näette, tässä menee paljon joukkueita, siinä lähti nuori, että 18-sarjalaiset taisivat lähteä sitä hurjinta vauhtia eteenpäin, ja sitten siinä on näitä ikämiesten naisten joukkueita mukana tässä ensimmäisessä lähtöryhmässä, joten vipinä ja vilskettä nyt maastossa riittää. Ja tämä luo myös sitä lisähaastetta, kun porukkaa menee vähän vinksin vonksin heikun keikun. Kyllä, tämä on just sitä, että tämä on tosi stressaava tämä alku, ja se, että just siinä, että pitäisi päästä sinne kärkeen, koska siinä ei sitten sitä risua ja muuta tuu silmille, ja jos tuossa jää nyt tuonne jonnekin puoliväliin, niin kauas ehtii kärkikarjat. Kyllä, eli tavaraa ja suunnistettavaa löytyy heti, eli kyllä, maasto alkaa oikeastaan tästä pellon reunasta, kilpailukeskuksen kyllä reunalta, ja myöhemmin tulette sitten näkemään sitä, että mitä siellä on. Toivon mukaan, kuten totesin tuossa, haasteita on näiden kattavuuksien kautta, että miten meidän juoksukamerat tuolta maastosta pelittävät tänne kilpailukeskuksen suuntaan. Mutta niillä mennään, mitkä on, ja tarjotaan teille sinne kotisohville ISTVn ja ruudun katsojille suunnistusherkkua Suomen mestaruuskilpailusta nousiaisista. MS Parma on kilpailun isäntänä, ja Swix tarjoaa meille tämän lähetyksen. Ja siellä ollaan metsässä naisten alkupätkällä, ja tämä alkuhan on tässä semmoista nuorta männikköä, jossa mennään eteenpäin, ja kyllä näyttää siltä, että naiset menevät kovaa ja kameramiehellä riittää puuhaa ja katsotaan, miten kattavuus riittää. Naisten ensimmäisellä osuudella on mittaa 5,2-5,3 kilometriä ja sille on ennakoitu ihan ne ajaksi 32 minuuttia. Miten kuvailisit, sanoit tuossa, että nopeaa suunnistusta on luvassa? Joo, kyllä siellä on nopeata suunnistusta, mutta sanoisin näin, että melkein voisi sanoa, että 5-6 eri maastotyyppiä tällä radalla tulee vastaan. Että, ja tässä on nyt just tätä mokkulaista hyvin vaativaa alkua, eli näkyväisyys periaatteessa hyvä, mutta sitten kuitenkin
vähän tuhnunen niin sanotusti. Enkä nyt tarkoita tätä kamerakuvaa, vaan myös suunnistajan näkökulmasta. Ja siinä on nyt paljon muitakin suunnistajia ympärillä. Toi pohja on liukas, se on vähän tuollainen kivikkoinen. Ja ykkösrastille on myös reitinvalintaa tarjolla, mikä lisää sit suunnistajalla kanssa sitä ajatusta, että teenkö K-pisteellä oikeanlaisen reitinvalinnan vai en. Hmm. Ja nyt kun ollaan SM-kilpailussa, niin ihan samalla moodilla ei mitä aikaisemmissa viestiliikossa mennä. Eli pidämme hieman tätä GPS-pohjaa piilossa, karttapohjaa nyt tämän osalta. Eli katsotaan sitten tulevaisuudessa, mihin suuntaan GPS-senkin osalta tässä puolella mennään. Eli valkoisella karttapohjalla mennään. Ja kyllähän tässä näkyy hieman, niin kuin mainitsit, vähän suuntia ja reitin valintavaihtoehtoja, joita aina ratamestari tarjoaa. Niin kuin tuossa totesit, niin Maippi on täällä maastossa tehnyt hyvää työtä. Joo. Naisten ratojen osalta. Miesten ratamestarinahan toimii sitten Lapilan Pekka ja ratamestarityhmän johtajana. Eli siinä on hyvä duo. Joo, ja kyllä tässä on heti myönnettävä heti päivän aluksi se, että kyllä mä eilen tein iltalenkilläni tuossa kävelin hölkkävauhdissa ihan ykköselle pienen virheenkin sinne. Että kävin katsomassa väärän koodin ja viereisen rastin siitä, että eikä se ollut ainut kerta. Joten kyllä tänään erittäin mielenkiintoinen päivä luvassa. Erittäin mielenkiintoinen päivä niin naisissa kuin miehissäkin myös. Ja miehethän tulevat lähtemään kello 12.10 eli reilu 5 minuutin kuluttua. Ja kuullaanpa nyt hieman kommentteja ja fiiliksiä kolmelta huippumieheltä. Elias Kuukka, Olli Onha ja Miika Kirmula pitäisivät olla meillä tuolla haastattelupisteellä. Meillä on täällä haastattelussa tänään HS Helsingin suunnistajien Olli Ojanaho ja Tampereen Pyrinnön Elias Kuukka. Elias, saavutit kesällä MM-hopeaa. Miten voitonjuhlat ovat sujuneet ja harjoittelu sen jälkeen? No, juhlista on toivottu jo hyvä tovi sitten ja harjoittelu käynnistetty. Että ihan hyvin on mennyt tässä viimeinen kuukausi ja mukava lähteä taas näihin seuraviesteihin. Entäs Olli, mitä odotat päivän kisamaastolta? No, tosi tekninen ja sinänsä haastava maasto tulossa, että on erittäin pienipiirteisiä alueita ja sitten myös vähän tyhjempiä alueita ja sitten lyhyet osuudet, että tosi sähäkkä viesti varmasti tulossa. Millainen taktiikka teidän joukkoilla on? Semmoinen ihan perusviestitaktiikka, että tehdään omaa työtä ja yleensä se on riittänyt sillain ihan pitkälle, että yritetään sille. No, meillä on ihan sama ajatuksissa, että tehdään omat hyvät suoritukset eikä lähdetä reagoimaan muihin joukkoihin, tuli niitä mukana tai ei. Että suunnistetaan tarkasti ja katsotaan sitten lopussa, että miten käy. Ja me saatiin myös Miika Kirmula tänne paikalle. Millä taktiikalla lähdet tänään päivän kisaan? No, kyllä lähtee ihan henkilökohtaista suoritusta tekee, että ankkuriosuus siellä voi olla porukkaa tai sitten ei ole, että sen näkee sitten, että käyttääkö muita hyödyksi minkä verran ja miten se rakentuu tämän viestin aikana. Kuitenkin lyhyet osuudet, niin voi olla tiukkoa. Jep. Onnittelut vielä Miikalle ja Eliakselle MM-kisamenestyksestä ja tsemppiä kaikille kisaan ja kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja toivotaan sitä, että Miika on tänään ajoissa paikalla, kun painaa menemään sitten tuonne maaston tiimellykseen tämän päivän osalta. No niin. Miehet ovat valmiit nyt siinä, asettautuneet lähtöriviin. Kaikki on valmista. Viime vuoden Suomen mestari Paimion Rasti, Vili Niemi heillä avaavana. Vili on siinä valmiina iskuun. Toni Saari, Pasi Ikonen, Frederic Tranchant, kova nelikko. Miesten osuudet tänä vuonna, viesti kun on hieman uudistunut, 3 ensimmäistä hieman alle 6 kilometriä ja 4. osuus ankkuripätkä sitten 7 kilometriä. Tässä on muutamia vanhan liiton miehiä todennut, että mikäs lilliputtiviesti tämä oli, että ennen viestiosuudet olivat 10 kilometriä kun mentiin, mutta kyllä aivan varmasti näillä osuusmitoilla saadaan parhaat ja hyvät erutettu akanoista. Aivan varmasti, että kyllä siellä nyt sellaista tavaraa ratamestari tarjoaa näillekin miesten joukkueille, että eroja tulee ihan varmasti. Turun metsäkävijät viime vuonna oli hienosti yllättäen hopealla, näin voidaan kyllä sanoa.
Rovaniemen maastoissa, joten Jussi Suna lähtee siellä hopeaa nyt puolustamaan. Mäkinen ja Tihonov Upitis on heillä joukkue. Helsingin suunnistajat voidaan, niin kuin Olli Ojanaho tuossa haastattelukissakin sanoi, niin kyllä sanotaan, että tähän kärkiryhmään ehdottomasti. Totta kai joo. HSL oli hyvä kenraali Lakeuden viestissä. Ja nyt Syrjäläinen, Heinaro, Syrjäläinen ja Ojanaho nelikko on valmis taistoon lähtemään. Vieressä on Navi. Juho Korpi avaa. Sitten siellä on Aholan veljekset höystettynä taivaisella. Joten siinä on niitä haastajia suosikille numero yksi, joka miehissäkin on, Tampereen Pyrintö. Kyllä se näin on. Tampereella tehdään nyt kovaa ja hyvää työtä. Ja ei se ole mikään ihme, että siellä on ennakkosuosingot niin naisissa kuin miehissä Tampereen Pyrinnöstä. Siimosa siellä avaavia, niin sitten tulevat nämä seurat, jotka ovat asiasta eri mieltä. Kalevan Rasti, Markus Räsänen avaa siellä Kirmula ankkurina. Sitten oli KV, Prijuma, Myllärinen, Hirvikallio, Silde. Sitten Pyrinnön kakkonen, Hiidenkiertäjät, Lynx tuossa eturivissä, Saikko, Jyrev, Metsälä. Ja jos sieltä takarivistä poimitaan joukkueita, niin heti seuraavan rivin aloittaa Nouski. Joo, sen nostaisin minäkin, että siinä on tuollaisen mielenkiintoinen, aika nuorista miehistä koostuva joukkue, jota kyllä kannattaa seurata. Lahden suunnistajat, yllätysvarmis, valmis, Angelimin ankkuri, Vehkalainen Veika, Tero Föör avaa. Joo, Hankasalmen suistuslukion koutsi siellä nyt saa näyttää kyntensä tuolla osuudella. Ja sitten poimitaan tuolta aika takarivistä 139 Parkas IF, päävalmentaja Fredrik Portin, ankkurina Haajanen, Dravroski, Henriksson, kolmikko häntä ennen. Ja sinulla taitaa vielä siellä HSN 2 ja KRN 2 nostettuna omissa papereissa. Kyllä, siellä on sen verran nimimiehiä, että niitä on aina mielenkiintoinen seurata, että kuinka siellä mennään. Ja yhtä lailla kiinnostavaa on se, että Salmen Janne on Turun suunnistajien joukkueessa kans viivalla. Että ei taida olla tässä aloituksessa, mutta kuitenkin mukana täällä pääsarjan kisassa. Näin on, eli riittää vauhtia ja menoa ja melskettä. Ja miehet ovat valmiita lähtemään ahnaasti liikkeelle. Paukku käy ja näin ovat 154 joukkuetta lähtee ja sinne lähdetään Helsingin suunnistajien johdolla liikkeelle. Siltä tuo näyttää, että HSN värit kärjessä siihen nousevaa Tarttu Syrjäläinen ja sitten mennään kovassa rintamassa. Ja tarkkaan siinä luetaan karttaa ja on syytäkin, nimittäin ratamestari ei anna nyt niinku yhtään aikaa tälle miesten sarjalle tässä sopeutua tähän maastoon ja karttaan, että mielenkiintoinen alku. Mielenkiintoinen alku on kyllä miesten kisassa ja näin on miehetkin päästetty liikkeelle ja taistelu Suomen mestaruus mitaleista ja viestiliigapisteistä on alkanut. Prioriteetti yksi tietenkin on se, että nyt se Suomen mestaruus mitali kultainen sellainen on tähtäimenä ja bonuksena tulevat sitten nuo 100 pistettä voittajalle. Tällä hetkellä hän viestiliigaa johtaa niin miehissä kuin naisissa Tampereen Pyrintö. Naisissa Pyrinnön johto Rastikarhuihin on 35 pistettä. 20 pistettä Rastikarhusta tulee sitten Paimion Rasti. Ja sitten Lynx siinä naisissa meillä semmoinen nelikko. Ja tässä miehet ovat tässä alkumäessä ja joo, kyllä säpinää riittää. On ja tästä näkyy tuo pohja, että yksi sun toinen meinaa mennä siinä aina välillä vähän kaatua. Ja sitten tulee matalaa oksaa silmille ja välillä katoo tuolta edestä noi kalliot. Eli hyvin haastava alku tähän tulee kyllä. Ja miehissä todellakin Tampereen Pyrinnön ja Kalevan Rastin kaksitaistelu. Tämä nyt lähinnä näyttää viestiliigan osalta olla. Joukkueilla väliä 25 pistettä ennen näitä kahta viimeistä osakilpailua viestiliigan osalta. Tämä SM-viesti ja kahden viikon päästä kilpailtava. Tästä ihan kivenheiton päästä Oravatonnin yhteydessä käytävä finaali, jossa tuplapisteet vielä luvassa. Paimion Rastiikallista nouseva voima Helsingin suunnistajat tässä haastaja triona siinä taistelemassa kokonaispisteessä kolmososuutta. Aika mainiolta näyttää. On joo, ja kyllä tässä nyt näkyy, että neliveto laitetaan päälle, ja tosiaan niin kuin tuossa mainitsin, että nyt on satanut, niin tuollainen sammal tuolla kivikon päällä niin erittäin liukas. Eli kyllä siellä nyt tulee niin kuin tuossa etenemisessäkin sellaista haastetta. Näin on, miehet saavat tarkkana olla tuohon alkuun, kun lähtevät liikkeelle, ja kyllä siellä saattaa käydä niin sanottu, että tuo porukka siihen pelmahtaa rinteeseen ja sitten ruvetaan miettimään, että miten homma eteenpäin menee. Kyllä.
voi olla, että sieltä hetken päästä pystytään GPS:ssä jotain kiemuraa näyttämään ja kukkasta, että tämä on muuten jännä sillä tavalla, että kun suunnistusta, niin ainahan me toivotamme sitä huippusuoritusta, mutta sitten me odotamme niitä virheitä. No näillä me saadaan sitten eroteltua ne jyvät akanoista, että nehän on ratkaisuhetkiä tässä viestissä, kun joku joukkue pullahtaa pois. Ja kyllä siellä taitaa jollakin jo vähän kartta olla auki ja Ja hyvältä näyttää. Tässähän joukossa on paljon myös muita joukkueita, eli nyt näette tätä juuri sitä, ja että mennään ristiin rastiin. Niin. Mikä kertoo siitä, että joku on ehkä saanut kiinni ja tajuaa, että on liikaa oikealla tai vasemmalla ja virheitä tehdään jo, jos suunnistajat sinkoilee tässä eri suuntiin. Kyllä, mennään vasemmalta oikealta ja sitten usko, toivo ja rakkaus riittää siihen, että oma lippu on joko edessä, suoraan tulossa tai toivon mukaan ei vasemmalla tai jopa takana ohi menneenä. Ja siellä vasemmalla juuri näkyy, että kartta on auki ja erittäin stressaava alku ja tämä on juuri sitä, että jos tässä tulee kiireen tunne, hätäinen olo, niin se kiire vaan meinaa seurata sinne seuraavallekin rastin välille ja pahimmillaan koko kisassa on semmoinen kiireen tunne ja yleensä se tietää vaan virhettä virheen perään, sellaista pientä koukkua ja mutkittelua. Näin on, ja kyllä tämän tyyppisessä maastossa pitää olla tarkkana siitä, että millä tavalla tuolla omaa suunnistustaan pitää koossa. Kyllä. Sun pitää olla henkisesti valmis siihen, sun pitää pystyä myös hyödyntämään muita, mikä viestissä on siitä, että sä et ole yksin tekemässä omaa suoritusta, vaan siellä on väkeä, ja tässä nähdään sitä, että nyt on tarkkaa ottamista, että missä se mun lippuni on. Kyllä. Maasto menee moneen suuntaan, ja sitten on kuvion rajaa, ja ne ei ole aina kovin selviä, ja siinä on kyllä prosessori käynyt kuumana. Mutta tässä on myös ihan yleisesti tästä tämän päivän radoista niin miehissä kuin naisissa, että ratamestarit on tehnyt sen, että jos se kiireen tuntu tulee tuossa alussa, niin sitä ei ole missään niin kuin aika purkaa, että siellä ei ole kovinkaan sitä löysää hetkeä ja löysää palaa. Ja toisinaan tämä maasto tarjoaa sitten tällaista ajaiherkkukangasta, mitä tuolla vilahteli. Maastokamera kuvaa tuonne ensimmäisiin TV-rasteihin ja täällä ollaan naiset tulossa ensimmäiselle TV-rastille. Joo. Ja hyvä vauhtia naisille. Arvioitiin, että he tuonne 17 minuuttiin tuonne vajaaseen 3 kilometriin tulevat. Ja aika lailla se pitää paikkansa, kun ensimmäistä TV-rastia lähestytään. Ja katsotaanpa, miten naiset sieltä tulevat ja lippua löytävät. Ja siinä näyttää, että Helsingin suunnistajat tulevan kärjessä, mutta tosiaan tuo häntä on vain 15 sekkaa, että tuossa osassa maasto on hyvin avointa, joten naiset kyllä näkevät toisensa ja varmaan yhtä letkaa. Siellä on muitakin joukkoita varmaan välissä kuin näitä GPS-joukkoja. Mutta huomattavaa on tässä, että Helsingin suunnistajista siellä Noora Hyyrynen vie viestiä, niin eroa kuitenkin, kun tuota 15 sekuntia tässä katsoo, niin Tampereen Pyrintö, Hiisi, Lynx, niin on sinne tuo minuutti eroa. Angelmin ankkuriin Heini Saarimäki on tuossa kakkosryhmässä ja täällähän on paljon niitä joukkueita, joilla ei ole GPS-seurantalaitetta tässä viestissä yllä. Ja sitten tuolta näkyy kartan yläosasta tuollainen tiekierto. Ja tuo näyttää, että KV ja Raska sitä ainakin nyt hyödyntää. Ja SK Pohjantähti on jäänyt muuten yllättävän kauas. Pohjantähti on tuolla tiellä vasta, kun HS on jo kauan aikaa sitten jättänyt jo on oman rastinsa. Näin on, eli Sari Anttosella on joku kupru tuohon alkumatkalle tullut. Joo, viime vuoden mestarilla on nyt aika paljon kirittävää tässä kohtaa kisaa. Ja sitten tosiaan tuo seuraava rasti, niin siinä näkyy, että siinä on käyrä poikineen ja voi melkein sanoa, että siinä on tuollaisen pienen kerrostalon kokoinen nousu siinä edessä urheilijoille, että sitä voi siellä kotisohvilana miettiä, että minkälaisissa korkeuseroissa täällä joukkueet kulkevat. Näin on, ja kyllä tässä on meillä selkeästi kärkiryhmä, takaaja ja kaksi ryhmää, ja sitten tulee kolmosryhmä, jossa myös Lahden suunnistajat ja Paimion rasti kyllä tulossa siellä, eli eroja on tässä alussa tullut, ja sinähän tuossa totesit jo itsekin hairahtuneesi käymään kyllä ykkösellä katsomassa useamman koodin. Yhden ylimääräisen. Joo, mutta niin, siis niin totta, kyllä tässä on niin kuin virheille mahdollisuuksia todella tarjotaan, ja niitä on näköjään sitten, niihin mahdollisuuksiin on tartuttu. Mutta siellä menee Helsingin suunnistajat Barkas IF, Yvonne Gunell, Kaleva Rasti ja Hiiden kiertäjät, Annika Rihma, Hiiden kiertäjän avaina ja Kalevan Rastilla Silja Tarvonen näistä GPS-joukkueista tuolla nyt kärkinelikkona. Ja pienit hetki tässä vielä menee ennen kuin ollaan tuolla 3 kilometrissä, eli
ihan eivät naiset Maippi Antikaisen ideaaliaikataulua tätä alkua ole lähteneet rallattelemaan. No joo, ja siinä varmaan yksi selitys on oikeasti se, että esimerkiksi SK Pohjan tähti tulee juuri nyt vasta tuonne rastille, eli aika moni ennakkosuosikki on nyt oikeasti tehnyt koukkua tuohon ykkös-kakkos alkuun ja muuallekin siihen alkuun, että sekin voi osaltaan tätä selittää. Ja maasto on märkä, mikä tekee hidastaa selkeästi edes, kyllä tätä etenemistä tuolla kallioilla. Ja täällä vielä kilpailukeskuksesta on muuten yksi lähtöryhmä lähdössä, eli vipinää riittää, kun SM-mitaleista taistellaan monien sarjojen osalta. Ivone Gunell vie siellä letkaa kokemuksella, ja siitä varmasti tällaisessa maastossa hyötyy. Kyllä, ja tämä on Ykkikselle erittäin tuttu maastotyyppi, että hän on varmasti täällä Mynämäen suunnalla paljon suunnistanut, niin ei tule mitään yllätyksiä kyllä hänelle. Ja nyt juuri naiset siirtyvät tässä yhteen maaston nautinnollisimpaan osaan, että sellaisena yleiskuvana tuntuu, että tässä on hyvinkin, niin kuin sanoin, 5-6 eri maastotyyppiä. Nyt on varmaan sitä sellaista suunnistajalle nautinnollisinta pätkää näille naisille tarjolla. Kyllä, juuri sellainen monipuolinen maasto on, kun siirrymme ensimmäiselle TV-rastille. Lukkari Jukola 2021 meitä kutsuu parin vuoden päästä. Nyt meillä kamera kutsuu sieltä ensimmäisiä naisia ja sieltä tullaan. Ja kärjessä näyttää olevan numero 9. KV2 Marjo Taanila ja Yvonne Gunell tulee siinä perässä, Annika Rihma sieltä perässä ja näin naisten kärki KV2 Parkas IF, Hidenkiert, Annika Rihma Kalevan rastiin, Silja Tarvonen siinä neljäntenä ja määrätietoisena ja sitten tulee Rastikarhut 2, Salla Saarijärvi avannut hienosti, Helsingin suunnistajan Noora Hyyrynen, Kouvolan suunnistajan Sari Vääräseltä erittäin vahva avaus ja sitten on Paimion rastin värejä, mutta se ei ole ykkönen, se on 2. Heini saa Niina Temjekova Paimion rastin kakkosessa ja sitten on Angelniemi ja Heini Saarimäki ja sitten kun katkeaa letka. Kyllä vain ja Heinikin on tällainen kokenut aloittaja ja siinä ihan kärjen tuntumassa ja tuon paremmin ei tarvitsekaan aloituksesta tulla. Mutta näin se katkee letka ja kuten tuosta nyt kuvasta näkyy, niin erittäin nautinnollista ja tällaisessa tietenkään mikään paita ei pääse karkaamaan, mutta sitten mennään noihin mäkien alaosiin ja siellä pystyy kyllä nyt sitten joku karkaamaan jopa ylhäiseen yksinäisyyteensä ja sieltä tulee nyt sitten Lotta Karhola. Joo, ja just Tampereen Pyrinön ennakkosuosikki Lotta Karhola. Lotta on yksin. No ennen siinä heti tulee seuraava yksi suosikeista, Mia Niittynen KV, Veera Klemettinen suunta Jyväskylä, sitten on Rastikarhujen, Rastikurikan värit, Aleksandra Vujotova. Mutta siinä on kuitenkin eroa no, nyt. Semmoinen minuutti siihen. Minuutin verran, kyllä. Että vajaa minuutti siihen Heini Saarimäen selkään, että mutta ei mahdoton, että sanotaan näin, että tällä takaajavalla porukalla on vielä täydet edellytykset ottaa vaihtoon mennessä tämä käppi kiinni. Näin on, Lynx tulee siinä, Sara Karvonen, Niina Soomova Hiisirastista, Niina Soomova, Elli Peltomäki, Rastikarhut 1, siinä 6.5 minuuttia eroa KV2, joka kärjessä kulkee. Eli kyllä siinä on mielenkiintoista, ja nyt jos katsotaan, että ketä sieltä puuttuu, niin juurikin Pohjan tähti meiltä puuttuu tästä odotetusta kärkipuolesta. Paimion rastin 1. Ja se Lahden suunnistajiakin kyllä vähän odottelisi. Näin on. Tämä kolmikko sieltä meiltä uuppaa vielä täältä ensimmäiseltä TV-rastilta. Ja siinä meillä tulevat nyt Kangasala SK, Hiidenkertäjät, Helsingin suunnistajat. Siinä on Pohjan tähti, Sari Anttonen. 2.5 minuuttia on nyt tuo ero. Raaka on ollut virhe. On. Yhdessä Piffenin 2. Laura Porttiinin kanssa. Lastenhoitovuorot laitettu Porttiinin perheessä, että Laura avaa ja Fredrik juoksee ankkuripätkää. Kyllä. Mutta niinhän se on. Suunnistus on perheiden laji. Siellä on lapset mukana ja sitten ja ollaan tästä täällä. Tästä näkee juuri tätä, kuinka möykkyssä tämä maasto on kuitenkin edetä. Ja tuo tuollainen liposa sammal, joka lähtee ja karkaa kyllä todella iloisesti sieltä tennari alta. Ja täältä näkyy sitten naisten kärkiporukkaa. Siinä on Hiidenkiertäjät Annika Rihma. Ja kyllä tämä vaativaa suunnistusta on. Tämä on nyt sitten ihan toisenlainen mäkialue ja välillä täällä tuntuu, että nämä jyrkänteet on samanlaisia kuin parhaimmillaan tuolla Tsekissä, jos siellä on päässyt hiekkakivialueella suunnistamaan. Että
erittäin tällaisia pieniä koloja täynnä ja vauhti ei kasva kovin isoksi, koska jokainen näkee, että tuolla on aika mahdoton edetä ja erittäin vaikeita rastipisteitä sinne laittanut ratamestari tarjolle. Että tässä on myös yksi todella hyvä mahdollisuus pummata itsensä pois palkintopallilta niin sanotusti. Kyllä, ja tässä nähdään, että Annika Rihma erittäin tarkkana ja sieltä tulee lisää väkeä koko ajan sinne rinteeseen. Ja kyllä tässä pitää tarkkana lukea, että mikä pieni kumpari mikä on, mutta mikä tällaisessa suunnistamisessa sitten on se, millä tavalla se sujuvuus löytyy kaikista parhaiten? No yleensä tällaisissa alueissa, että jos sen alueen tavallaan voi kiertää, eli yksinkertaista, että lähtee kiertämään ja sitten tulee tietää tarkasti, mistä kohdasta puikkaa tavallaan sisään sinne erittäin, erittäin vaikeaseen ja monimutkaiseen alueeseen. Että niin kuin tässä näkee, että tämä on yhtä ylös-alas rynkytystä, että periaatteessa suoraan meneminen tällaisella alueella, ellei se ole niin kuin vaan ainut vaihtoehto, sittenhän sinne pitää mennä. Mutta monesti ne kannattaa kiertää, ja jos pääsee tuolla sivummalla vähän niin kuin reilusti juoksemaan ja sitten sisään sinne vaikeaseen alueeseen jostain tarkasta paikasta. Ja sinnehän ne naiset pusikkoon painelevat ja tosi tarkkaavaisesti siinä sekä Silja Tarvonen, Salla Saarijärvi katsoivat karttaa, että mihin mennään ja Konstalla on täysi työ mennä. Ja tässä on sitten Ripleinä uusintana. Joo. SK Pohjan tähden Sari Anttosen avausta tuolta maastosta. Ja nyt näyttää suoraan sanottuna siltä, että siitä on käyty katsomassa sujuvasti kaikki mahdolliset hajonnat ja tai ylemmäiset muutkin rastit, mitä alueella on. Ja vielä tuo rastilta lähtö sitten on ollut. Mutta siellä, tästä näkee hienosti, että Sari Anttonen lähti tuonne tielle ja rauhoitti oman suunnistuksensa tuollaisen jättipummin jälkeen. Ja nyt sitten saa ajaa kiinni, että täältä pystyy ottamaan kiinni. Kyllä, ja niin kuin jokainen näkee tästä kuvasta, kuinka hitaasti täällä nyt edetään. Ja on täysin mahdollista vielä, että Sari Anttonen ottaa jopa kärjen kiinni, että se on ihan realistista, että niinkin huippunaiselta, mikä hän on, niin tällaisessa maastossa taitotaso riittää Sarilla aivan täysin, että se ei mene kävelyksi, niin silloin kello tykkää. Ja tällaisessa maastossa, missä näemme nyt, naiset seisovat, tässä kuuluu paljon aikaa. Kyllä, ja kyllä. Sitten taas vastaavasti siellä näkyy Pyrinön värit alhaalla. Oliko Annima ja Finkki? Meni saattaa kyllä. Olla, että Väylin Lotta Karhulla, niin, jompi kumpi. Niin määrätietoisesti kyllä etenee, niin siinä voittaa yhtäkkiä 15-20, jopa puoli minuuttia. Helposti siis minuutti puolitoista tulee ero silloin, kun tietää mitä tekee tällaisella alueella ja sitten jos se menee siihen seisoskeluun ja pällistelyyn. Ja oliko Poiratti Pohjan tähti, joka siellä kumpareilla meni määrätietoisesti. Ja tässä on sitten, hypätään naisten kilpailusta, naiset siellä vaativassa suunnistuksessa, niin tässä tulee sitten miesten ensimmäistä osuutta. Tampereen Pyrinnön Otto Siimosas siellä näyttää menevän kärjen. Antti Saikko, Tampereen Pyrinnön kakkonen, näitä kepsijoukkueista heiluttavat tahtipuikkoa tässä vaiheessa. Ja lähestytään myös miesten ensimmäistä TV-rastia. Miehet ovat tälle rastille, ensimmäiselle TV-rastille juosseet tuon samaisen noin 3 kilometriä. Joten katsotaanpa, minkälaiseen järjestykseen me tulemme miehet saamaan, kun he sinne tulevat. Kuka heiluttaa tuota tahtipuikkoa, mutta aika vahva letka on miehissä. Joo, miehissä ei todellakaan ole nyt niin kuin vielä jyvät eroteltu akanoista tuossa ykkösrastin hajonnoisla. Että tämä on nyt vielä letkalienkkaa, mutta eiköhän sitä päivän mittaan vielä näidenkin välille erot saada. Ja täällä ollaan Lukkari Jukolan TV-rastilla. Odotamme sinne miehiä saapuvaksi. Mistä he sinne pompsahtavat, katsotaan. Ja nyt puska ryskää. Ja sieltä tullaan. Ja Lynxin värit kärjessä. Juuso Metsälä, vahva avaus Siimosassa. Heti perässä Sorsa, Vehkalainen Veikot. Kakkonen, Janne Ovaska. Jussi Suna, Tuomo Lahtinen, Lahden suunnistajat kakkonen, Helsingin suunnistajat kakkonen, Lappeen Rianto, Janne Kuningas avaa hyvin, Nouskin kakkonen, Ukot Rian, Topi Hasu, Kangasala SK, Paimion Rasti, Vili Niemeltä vahvaa, siinä käy sitten Dimitri Nakonechni, Hiisi Rastin kakkonen, ja nyt tätä vipinää riittää tässä vaiheessa. Joo, ja niin kuin nyt tästä kamerakuvastakin näkyy, niin tällaisella maastoalueella ei kukaan pääse karkaamaan jalalla. Tero Föör siinä, siinä on HS, Helsingin suunnistajat, Arttu Syrjäläinen, ja eroa on tuo puolisen minuuttia tässä vaiheessa, kun Syrjäläinen ohittaa tuon
ensimmäisen TV-rastin, eli mukana ollaan. Ja varmasti miehetkin tästä näkevät, että letkassa mennään ja sitten pitää vaan tarkasti sitä omaa suunnistusta pitää kasassa. Joo, mutta kyllä tässä vielä miehilläkin ennen kuin vaihtoon tullaan, niin osat voi vielä roolit vaihtua monella tavalla. Biffen ja Haajanen, Erik Haajanen avaa ja minuutti eroa yhdessä Kangasala SK:n ykkösen. Siinä on Pohjan tähti Lynx ykkönen Juuso Metsälä. Ja siinä oli nyt suurin piirtein 39 joukkuetta minuutti 21 sekunnin sisään, että aika katkeamaton letka vielä. Näin on. Siinä Turun suunnistajat käy tuolla rastilla. Siinä tuli ensimmäinen tuommoinen pieni 20 sekunnin tauko tuohon letkaan. Hiidenkiertäjä Tykkönen, Dimitri Jyrev. Jo melkein 2 minuuttia hiidenkiertäjät jähneet tässä vaiheessa. 1.46 ja siinä oli Lappeenrannan kakkonen mukana. Eli jos katsotaan, että Niklas Saramäki todellakin Lynxin kakkosessa vali, eikä anteeksi ykkönen siellä kärjessä, niin kyllä sieltä hiidenkiertäjillä tekemistä riittää. Toi katsotaan huippujoukkoita tai ennakkosuosikkeja, niin Pyrinnön molemmat olivat siinä, metsänkävijät mukana. Ja nyt tullaan tänne erittäin vaikealle alueelle, ja miehet saa näyttää, kuinka nopeasti he pystyvät tässä louhikkoisessa ja erittäin vaativaa suunnistusta tarjoilevalla alueella etenemään. Ja kyllä siinä aika tiukka toi karttakontakti miehillä on, että tavaraa tulee syliin todella kovalla vauhdilla ja pitää tietää, mihin väliin siinä sitten itsensä laittaa. Saramäki vetää letkaa ja sitten ovat Pyrinnön veljekset Simonsa Saikko. Pyrinnön SS-ryhmä laitettu aloitukseen. Kyllä, mutta niin kuin tästä nyt näkee, niin ei siellä miehetkään äänivallia riko, että erittäin vaativa suunnistuspätkä ja sitten mielenkiintoista nähdä, mitä seuraavilla osuuksilla, kun joukkueet vähän tässä hajoaa ja sinne joutuukin menemään yksin, niin sitten uskoisi, että siellä saattaa tulla oikein todellakin isoja virheitä tällä alueella. Ja sitten tässä on se, että miten meidän ratamestari kaksikkomme Lapila Antikainen hajonnat purevat. Kyllä. Miehethän kuitenkin siellä hieman katselevat, että kuka menee vasemmalle, kuka oikealle, ja nyt nähdään juuri se, että juuri näitä jyrkänteitä nyt näkyy tässä, että näissä pitää osata puikata välillä sieltä pois ja välillä tuonne pohjalle mennä, ja niin kuin näette, niin tämä on tämmöistä melkoista labyrinttiä, mitä siellä tarjoillaan. Kyllä, ja hienoa, upeaa haastetta tarjoaa nyt Mynämäen maastot kaikille suunnistuksen ystäville. Ja täytyy vaan todeta, että kyllä se suunnistus on parasta paikan päällä ja itse koettuna, mutta kyllähän sitä voi näin seurata myös siellä kotisohvilla ISTVn ja ruudun välityksenä. Ja siellä labyrintissä miehet nyt ratkovat suunnistustehtäviä. Kyllä, just näin. Ja tästä täytyy sanoa, että eilen itse asiassa näin tällä alueella juuri oikein tosi komeen semmoisen sarvipäisen peuran, mutta siltikään tuntuu, että tältä kohtaa tämä maasto ei ole, niin kuin eläimet ei ole kuitenkaan kuluttanut tätä, että sieltä ei oikein löydy sellaisia eläinten polkuja, että niitä löytyy enemmän tuolta mäkien reunustoilta, että tässä on kyllä aika vaativaa edettävää tämä. Ja siellä ei nyt ole vielä mitään uria näillä ensimmäisen osuuden juoksijoilla. Näin on Dimitri Nakonechny, hiisirastin mies, siinä vie hiisirastin viestiä eteenpäin. Ja juoksukameralla päästään fiilikseen, mennään mukaan sinne tuossa haastavassa maaston osassa, ja kyllä siellä saa tehdä töitä koko ajan. Ja tästä nyt voi päätellä, että juuri hän juoksee pois tuolta louhikkoiselta labyrinttialueesta ja yrittää hakea vähän selkeämpää suunnistusta. Ja sitten kurkataan, miten naisten kilpailussa mennään, ja täällä mennään vähän. Katsellaan, että missä mennään. Tampereen Pyrinnön Lotta Karhula nostanut joukkueensa sinne kärkeen. Sitä oli kuitenkin sitä takaajettavaa Lotalla se minuutti. Ja kyllä, tämä kertoo siitä, että paljon ehtii tapahtumaan labyrinttialueella. Näin on Angelin Ankkuri ja viestinviejänä Heini Saarimäki kokemuksella. Ja Yvenny Gunell tietenkin Piffenillä. Siellä on minuutin häntä ja muita joukkueita ei näy. Muita Keps-joukkueita ei siinä niin näy. Ja muistetaan, että siinä oli meillä EGPS-joukkueesta Marjo Taanila, KV2, mukana myös tuossa. Helsingin suunnistajat oli Keps-joukkueita. Kouvolan suunnistajien Sari Vääränen ei tuossa
ensimmäisellä TV:llä, että siinä voi olla mukana vielä muutama muukin joukkue, mutta nyt tämän kolmikon meno näyttää hyvin vahvalta ja ollaan valmiina katsomaan sitten, että toisella TV-rastilla ollaan. Naiset ovat tuolloin juosseet tähän tuollaisen 4,5 kilometriä, kun saavumme pieneen ojan päähän, peitteiseen mäen rinteeseen. Erittäin vaikea rasti tämäkin, että monta kertaa nämä tuntuu helpoilta, nämä yleisörastit, mutta tämä on kyllä tuolta, niin kuin jokainen näkee kuvasta, niin aika tukkosta aluetta on edettä. Kyllä siellä on käyrää ja luettavaa, tämä ei ole mahdoton rasti löytää, mutta kuitenkin kuulutus pauhaa ja on vähän stressaavaa tilannetta, niin. Ei tähän nyt mitään isoja virheitä leivota, mutta ei tähän nyt ihan niin kuin diskoon tulla tälle rastille. No ei tulla, ja kyllä tässä on mielenkiintoista seurata, että tämä rasti todellakin on aivan kilpailukeskuksen kupeessa, ja tässä pääsee myös seuraväet sitten näkemään, että minkälaiset erot on ihan livenä. Aikamoista tuskapuskaa. Ja sieltä hieman mystisestä suunnasta tulee Tampere-Nulotta Karhola, ja sitten on väkeä muitakin siinä mukana. Parkasieffan Ivonen Guneella, Angelimen ankkurin Heini Saarimäki ja KV2:n Marjo Taanila on siinä mukana, ja tämä nelikko piipahtaa siinä ja katoaa takaisin metsän siimekseen. Kyllä. Ja varmasti saadaan nyt odotella sitten seuraavia. Ai, sieltä tuli suunta Jyväskylä ja Veera Klemettinen. Hänellä ei ole tuota kepsiliiviä. Erittäin lahjakas nuori parikymppinen suunnistaja ja oikein miellyttävää nähdä hänet tässä. Ja Veeralla on nyt mahdollisuus kyllä tuossa tuo 20 sekuntia loppulenkillä ajaa kiinni, ja Janika Puikkonen pääsee sitten hienoon paikkaan. Pyrinnöllähän toiselle osuudelle lähtee MM-bronssimitalisti Venla Harju, Ami Nymalm Piffenillä, Sanna Kauppila Angelimen ankkureilla, KV2:lla Erika Uotila ja Janika Puikkonen. Nämä viisi joukkuetta käyneet tässä, mutta jälleen kerran meillä on hieno paikka, meillä on nuoruutta Ami Nymalm lähdössä, kyllä. Meillä on kokemusta. MM-mitalisti Venra Harju lähdössä kakkososuudelle, aivan hieno tilanne. Kyllä, kyllä. Ja sieltä tullaan yli minuutti kärjen takana nyt sitten. Helsingin suunnistajat ja rastikarhut, Noora Hyyrynen, Elli Peltomäki. Elli on nyt hieman parantanut tässä vaiheessa. Ja sitten tulee Sari Anttonen, SK Pohjan tähti. Ja eroa on tuo 1.20 ja hiisirasti. Inna Soomova vie hiisirastin viestiä, Annika Rihma heti siinä perässä, hiiden kierteet, ja 1,5 minuuttia alkaa kohta kulua siitä, kun kärki, ja siihen tullaan hieman vastapalloon myös, ja lähdetään tälle nois loppulenkille, ja tässä on kärki letka nyt tuolla loppulenkillä. Joo, ja tämä on taas aivan erilainen mäkialue, että tuntuu, että tässä on 3-4 erilaista mäkialuetta, ja sitten on vielä noin mäkien välit, oma todellisuutensa ja maailmansa, ja tälle on tyypillistä tietenkin tuo, niin kuin näette tuon, kallioko, mutta sitten siinä on erittäin paljon tuollaista avointa ja hakkuita ja kuviorajoja ja muuta, mikä sitten edelleen sekoittaa vähän sitä pakkaa, että mitä tästä nyt sitten lukee ja mitä kartasta näkee. Ja tietenkin vielä nyt, niin kuin jokainen ymmärtää, niin tällä pienellä alueella menee tosi paljon myös rastiväliviivoja. Tästä lähtee ykköselle viivoja ja tulee tähän väliaikarastille ja taas lähtee väliaikarastilta viiva ja sitten tulee vielä maaliin viimeiselle rastille viiva. Tämä on niin kuin aika sekava suunnistajalle tämä alue lukee kartasta. Tarkkaavaisena pitää olla, ja sieltä tulee muuten KV1, sitä hieman kaipailtiin. Oho. Ja KV:llä on nyt eroa 2,5 minuuttia. Oho. Mia Niittysen avaus ei ole mennyt nyt aivan niin kuin suunnitelusti. Eveli Kaasikuu lähtee heillä toiselle osuudelle ja siinä jää nyt Svetlana Mironovalle vielä kirittävää sitten kovana ankkurina. Siinä on myös aivan alussa kärjessä ollut Silja Tarvonen, Kalevan rasti, Paimion rastin kakkonen, Kalevan rastin kakkonen, Kangasala SK Laura Ahonen käy siinä myös tuolla rastilla, kuten hiidenkiertäjien kakkosjoukkueen Elina Räty katoaa sinne pusikkoon takaisin. Ja lähtee tälle loppulenkille, jolla ei todellakaan paljon mittaa ole, eli nyt toisen osuuden juoksijat täällä ovat jo verytelleet ja valmiita sitten lähtemään liikkeelle. Ja tässä näkemät myös hieman, että mistä asetelmista lähdetään. Onko takaa ajettavaa, vaan pääseekö karussa, pääseekö kaverin kanssa? Juuri näin, ja en usko, että täällä nyt enää mitään ihan järkyttäviä eroja tulee. Siinä tulee nyt sitten Lahden suunnistajat. Juu. Ja Anna-Kaisa Anjala, 3,5 minuuttia, eli siihen tulee tuo reilu 1,5 minuuttia myös eroa. Ja sitten Helsingin suunnistajat, yksi myös näistä ennakkoon. Ja se oli Helsingin suunnistajien kakkonen, Annina Suhonen, 3,40. Piffenin kakkonen, Laura Porttiin.
Ja näin, Sviksin kautta viimeiselle rastille. Sviks tarjoaa meille tämän lähetyksen ja Mukkari Jukola kutsuu ja sinne odotellaan nyt tätä kärkiporukkaa. Ja onko Veera Klemettinen? Kyllä vaan, suunta Jyväskylän nuori nainen haluaa ottaa paalun tähän. Kyllä, Veera Klemettinen lähti 20 sekuntia takamatkalle. Totesinko siinä, että Veeralla on hyvä Kyllä. mahdollisuus ajaa siitä selkää se kiinni ja sieltä tullaan. Hän pesi nyt nämä vanhemmat naiset tässä ja se on oikein meininki. Aivan mahtavaa. Vähän veri vaihtuu. Tervetuloa Kyllä. vaan tänne naisten sarjaankin. Veera. Näin on. Siitä tulee määrätietoisella vahvalla askeleella Veera Klemettinen ja hymy on herkässä kärkipaikka S-viestin aloituksesta. Ja saa ollakin. Upea, upea juoksu Veeralta. Täällä Näin. Otetaan sitten kirje. Täältä pitää ollakin Piffen, Tampereen Pyrintö, KV2, Angelmin Ankkuri 1, 5 joukkuetta. Ja eroa vain tuo 10 sekuntia, eli se ei ole mitään. Näin ollen Janika Puikkonen kärjessä maastoon, Ami Nyyman, Venla Harju, Erika Uotila, Sanna Kauppila lähtevät ryhmänä liikkeelle. Ja siinä Ami Nyymalkin niin iloisena hymyili että, ja jännittyneenä, että tämä on upea paikka näille nuorille naisille nyt päästä paineisessa paikassa suunnistamaan. Se on erinomainen paikka ja tämä jos joku ja jos mikä kehittää sitä omaa suunnistusta. Ja Ami, Kyllä. vaikka hieman on sairastellut tuossa, laittoi kun Euromiittinkin ja oli juoksemassa Virossa viime viikonloppuna. Siellä hieno suoritus, kolmanneksi nopea, mutta kyllä on Veera Klemettinen yhtä hymyä tuossa. Siinä voi kyllä sanoa, että tässä on nyt nuoruus ja kokemus samassa kuvassa. Että onko Ykkis on vetänyt näitä kilpailuja jo siinä vaiheessa, kun Veera on tainnut olla vaipoissa vielä niin, ja silti vaan yhteistä juttua löytyy, että todella hieno juttu ja että mahtavaa myös, että toi Parkas IFN viesti lähti noin hyvin käyntiin, niin nuoret tytöt pääsee nyt sitten näyttämään, mihin heistä on. Ja eroa tuli tuo minuutti tänne takaajavaan ryhmään, jossa tulevat nyt hiidenkiertäjät, Helsingin suunnistajat, rastikarhu, SK Pohjantähti, hiisirasti, Tampereen Pyrinnön kolmonen ja rastikurikka ykkönen ja myös. Siira Sarja-Anttonen juuri näin leimaa 1,5 minuuttia. Ja se tuli siellä nyt alkupään rasteella, että muutenhan Sari tuli ihan tätä kärjenvauhtia, mutta siellä alussa tehosekotin laittoi vähän päätä sekaisin. Kyllä. Näin Tampereen Pyrinnön kolmonen Milla Hirvoselta erittäin hyvä avaus ja Anja Arpter lähtee siinä ja rastikurikka heti perässä Alex Rantavo-Jotova ja Johanna Kriikkula heille lähtee sitten viemään viestiä. Sari Anttonen huokaa siinä ja miettii, että mitä tuli tänään tehtyä. Nyt on takaajettavaa Heini Venman tuo 1,5 minuuttia. Joo, mutta sanotaan, että tuommoinen 1,5 minuuttia, niin se ei tässä maastossa ole paljon mitään, että kyllä siellä pystyy leipomaan helposti niitä 45-sekuntisia ja sitten, jos oikein huono päivä sattuu, niin jopa 2-3 minuutin virheitäkin nämä ihan maajoukkuetason naisetkin voi siellä, jos ajatus karkaa, niin käydä leipomassa. Ja nythän tämä toisella osuudella tämä leikki muuttuu siltäkin osin, että väki vähenee ympärillä ja suunnistustehtävä vaikeutuu sitä kautta. Apuja ei saa niin paljon muista suunnisteista. Näin on. Ja sitten otetaan nopeasti kärkihaastattelu, sillä hetken kuluttua miehet ovat tulossa jo vaihtoon. Meillä on täällä aloitusosuuden kärki Veera Klementtinen ja Yvonne Gunnel. Millaista menoa oli tänään? Mitä tykkäsitte maastosta? Maasto oli hieno, mutta oma suoritus varsinkin alussa meni vähän pieleen. No siis vaativa maasto, että piti kyllä käsijarrulla mennä koko ajan, että mä menin kyllä hiljaa, mutta en mä nyt paljon, muutama pieni virhe, mutta semmoinen hallittu suoritus, mitä oli tarkoitus tehdäkin, että ei aloituksessa mitään ratkaisee vielä, että pitää vaan tehdä hyvä suoritus. Mikä teki päivän maastosta vaativan? Pienipiirteisyys, paljon samanlaisia paikkoja. Juu, just sama, just se. Yksi rinne oli tosi vaativa, missä oli paljon jyrkänteitä ja pieniä notkoja, et se oli ehkä se pahin alue. Sitten oli vähän, pohja oli välillä vähän risukkoita, mutta ei se haitannut, että semmoissa pitää välillä olla. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Ja sitten hypätään miesten kisaan mukaan Sviksin yhteistyökumppanimme kautta. Ja tänne lähestytään jo tätä viimeistä rastia tuolla
yleisörasteella, jossa käytiin aika lailla samaan aikaan, kun naiset tulivat vaihtoon. Siellä Dmitri Nakonechny hiisirasti oli noussut kärkeen ja katsotaan, onko hän, joka sieltä tulee ensimmäisenä, oli sen puolisen minuuttia melkein karussa. Sieltä pitäisi hiisirastin. Sitten takaajavassa ryhmässä olivat Lynxin kakkonen Niklas Saramäki, Tampereen Pyrinotto Siimosas, Veli Kangas, Helsingin kakkonen ja Sander Vaher puoli minuuttia tästä Rajamäen Rykmentin ykkönen. Ja tässä Nakonechny piipahtaa tuossa yleisörastille, mutta siitä tosiaan on tovi jo käynyt ja näitä värejä odotetaan viimeiselle rastille. Ja missä on vihreä, valko ja hieman oranssia nähdetään. Ja tässä kun Nakonechnyä odotetaan tuonne, niin tässä tämä uusintana Nakonechnyn käyntiä eroa tosiaan oli tuo parisenkymmentä sekuntia, eli Nakonechny ehtii häviämään tuonne kyllä puskaan takaisin, mutta naisissaan nähtiin, takaa tultiin kiinni. Kyllä, mutta kyllä tuossa tuollaisen tuskapuskaan pääsee 10-15 sekunnin aikana hyvinkin kauas piiloon, että näköyhteys katkee, mutta toki tuolla ylhäällä kallioilla sitten se taas saa yhteyden sinne edellä menevään. Ja tässä sitä eroa oli tähän takaajavaan ryhmään kolmikkoon. Niklas Saramäki, Lynxin kakkonen, Otto Siimonsas, Tampereen Pyrintö ja Helsingin Suurstin kakkonen Veli Kangas. Veli, joka meille tarjosi hieman käkkyrää ja kiemuraa silloin. Lakeudella on päätänyt nyt, että nyt ei näytetä kiemuraa, vaan tullaan komeasti. Ja tämä tekee kisasta mielenkiintoisemman, sillä meillä on näitä kakkosjoukkoita nyt täällä Pyrinnön ykkösen kanssa. Kyllä. Ja Nakonechny viimeisellä rastilla leimaa näin. Dmitri Nakonechny tuo hiisirastin kakkosen ja Otto Siimosas heti perässä ja nyt on jo mahanalus rotollakin jalkoja täynnä. Missä tulevat muut? Tikkaa kello ja käy. Missä mennään? Nakonechny näin tulossa ja tuo hiisirastin kärjessä vaihtoon. Juho Uotila pääsee nyt upealta paikalta ja samaan aikaan naisissa vaihtavat siinä Paimion rastin Emma Silvennoinen eroa 6 minuuttia kärkeen. Se on kyllä pettymys nyt Paimion rasti leirissä varmasti. Mutta miehissä sen takiaan Viliniemi leimaa kolmantena tuolla viimeisellä rastilla ja nyt siellä on muuten vipenä vilskettä poimitaan. Siellä käy Turun metsänkevit Jussi Suuna, Helsingin suunnistaja Tarttu Syrjäläinen, Yksin kakkonen, Helsingin suunnistajat ja nyt myös Angelin Mankkuri siinä leimaa viimeisellä rastilla Tuomo Mäkelä. Ja nyt tulee vipenäin vieskettä ja nyt miehet tulevat vaihtoon ja nyt annetaan kaikki pelissä. Tampereen Pyrintöön ero vain tuo 7 sekuntia ja sitten tähän seuraavaan ryhmään eroa tulee puolisen minuuttia, hieman reilu puoli minuuttia, noin 40 sekuntia, kun meillä on siinä Paimion rasti, Turun metsänkevet, Helsingin suunnistajat, Lynx kakkonen, Angelman ankkuri, Helsingin suunnistajat kakkonen, Rajamäen rykmentti, Ikallisten nouseva voima kakkonen, Tampereen Pyrintö kakkonen, Iisirasti ykkönen, Ikallisten nouseva voima ykkönen, Kalevan rastin, Kangasala SK kakkonen, Lynx ja vielä Kuopion suunnistajatkin Aleksi Sopo minuutti kärjestä. Tämä porukka meillä on tuossa takaa-ajavassa ryhmässä, joten mielenkiintoinen Tero Föör, Vehkalainen Veikot 1.13, 1.14. Eli tasainen se on, karki kaksikko ja erityisesti voidaan sanoa Pyrintö on siellä, kyllä. Pyrintö on vähän karussa. Pyrinnöllä on nyt hyvin pullatuunista tuossa miesten puolella. KV Fredrik Priuma avaa, Jani Myllärin lähtee 1.5 minuuttia perässä. Mutta kyllä tässä vielä miehillä kuitenkin 4 osuutta, niin kyllä se tässä vielä porukka tulee harvenemaan. Mutta hyvä juttu, että tässä alussa nyt on sen verran vielä kunnolla väkeä tässä samassa letkassa, niin ei mene ihan erot liian isoiksi. Piffen paras IF Erik Haajanen tuli siinä ja hieman häntä ennen tuli myös Navi Juho Korpi, 1.37 eroa kärkeen. Paras IF:n jälkeen siinä heti toinen FSU Zero UK Trian, Lynx kolmonen Angelmin ankkuri. Joten kovaa on tultu. Miehet käyttivät ensimmäisen osuuteen tuon 35 minuuttia ja ihanne aika ensimmäiselle osuudelle oli 1.32 minuuttia, eli kyllä tämä liukkaus tekee kyllä, sen. Kyllä, kyllä. Kyllä sade ja liukkaus. Sade ja liukkaus vaikuttavat, mutta kyllä siellä on kovaa vauhtia pidetty ja hyvää vauhtia pidetty ja tällä hetkellä maastossa. Ja sen verran ehkä vielä tuosta maastosta voi sanoa, että kun eilen siellä kävi, niin tuntui siltä, että lippuja ei kuitenkaan oltu erityisesti piiloteltu, että ne oli voisi sanoa, että jopa hyvinkin näkyvillä. Et sitä kautta tähän ei ole vaikeutta lähdetty enää sitten hakemaan, että
vähän niin kuin sieltä jo päästä vähän helpotettukin tätä suunnistustehtävää sitten. Ja samaan aikaan taivaassa repeää täällä ja vettä rupeaa tulemaan vaan lisää. Ja toisethan tykkäävät suunnistaa sateessa, toiset sitä inhoavat. Ja kyllähän tämä tekee siihen mielenkiintoisesti, että täällä kun ankkurit odottavat sitten vuoroaan pääsystä maastoon, niin hetken aikaa joutuu olemaan miehiä, tulee koko ajan maastoon. Poimitaan siitä SK Pohjan tähti Isaac Helander avaa. 3.20 kulunut nyt siitä, kun kärki vaihtoi. Lahden suunnistajat Philip Onarx 3 minuuttia oli ero kärkeen lahtelaisillakin ja heitä hieman haastettiin tuohon haastoryhmään. Ja nyt kyllä Leinonen, Sorvisto, Anttolainen kolmikolla on aika työ nousta tuolta vielä kymppisakkiin. On, on. Ja sitten mennään kärjen haastatteluun. Meillä on täällä haastattelussa aloitusosuuden kärki Otto Simosas ja Vili Niemi. Miten ratamestarin hajonnat purivat? No en mä niinku alussa vaan näki sen oman hajonnan porukkaa. Ehkä ne sit puri aika hyvin. Oli aika hyvin ainakin tuntui, että se hajosi siinä heti alussa. Varmaan ihan hyvät. Joo, mulla oli alussa, ainakin tuntui siltä, että oli ulkovenki, että sai pikkasen juosta aina sitten kiinni, mutta tuolla oli, ei se mitenkään isosti vaiheella, tasaiset hajonnat kuitenkin näkyy koko ajan se kärki siinä eessä. Missä asioissa onnistutte tänään erittäin hyvin suunnistuksessa? No, pysyin rauhallisena ja tein sen oman työn, että siihen on ihan tyytyväinen. En hätiköinyt missään vaan, että se oli mun taktiikkakin, että rauhassa ja yllättävän niin kuin hiljaa mun mielestä siellä mentiin, niin kuin, että vauhti ei ollut mitenkään kovaa, mutta pyrki menee tarkasti lipulta lipulle, niin se on aloituksessa se tärkeä. Joo, mä tein pikku virheen tuohon ennen tuota viimeiseen mäkeen tuloa, niin hyvin kasasin siinä itse, niin se oli ihan hyvä. Jes, kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja siinä oli meillä kärkikaksikkoa sieltä, mutta muistetaan, että meillähän todellakin Hiisirasti ja Dmitri Nakonechny oli ensimmäisenä vaihdossa. Ja kyllä Hiisil nyt tilanne on se, että siinä mielenkiintoisesta asetelmasta päästään liikkeelle, kun Juho Uotila viesti ja siellä lähti viemään eteenpäin. Mutta tuo puoli minuuttia karkumatkaa Pyrinnöllä ja Anton Kuukka viestinviejänä. Pääseekö Anton sieltä muilta karkuun? Mä oon sitä mieltä, että saattaa kyllä päästäkin. Näin on, että edetään semmoista hetkeä, että riittääkö tuo puoli minuuttia siihen, että Anton pystyy siitä sujuvalla suunnistuksella karkaamaan takaajajilta. Sinne lähti Toni Saari Paimion Rastilta, Tapani Mäkinen Metsänkävijöiltä, Helsingin suunnistajat Einari Heinaro. Sitten Rainer Kujalla Lynxin kakkosessa. Ja jos poimitaan tuolta ja katsotaan, miten näitä haastajia Kalevan Rastin Lauri Nenonen eroa oli kuitenkin kärkeen tuossa ensimmäisessä vaihdossa KR:llä ja KR1:llä tuo 55 sekuntia, että kyllä siinä saa nyt myös Nenonen pistää tossua toiseen eteen ja kuten myös KV1:n Jani Myllärinen ero 1.5 minuuttia. Kyllä, mutta kisa on vielä nuori ja niin kuin nähtiin, niin monella tavalla täällä maastossa on mahdollisuus pyörähtää ja sanotaan nyt niin kuin tässä kohtaa niin naisissa kuin miehissä, niin 2-3 minuuttia ei ole vielä kovinkaan paljon ja ihmeellinen ja turvallinen johto, niin ei sitten tuo puoli minuuttiakaan. Näin on ja sitten mietitään, että miten kilpailu lähtee etenemään, niin tämä miesten toinen osuus on samalla tavalla tämmöinen 5,7 kilometriä, kuten myös kolmas ja lyhyitä intensiivisiä. Tämä tulee pitämään kilpailun tiiviinä ja hyvinkin mielenkiintoisen jännänä ja katsotaan, miten sitten saavuttaessa tuonne noin 3 kilometrin TV-rasteille. Joten naiset, jotka tuohon ensimmäiseen osuuteen käyttivät, Veera Klementtinen 38 minuuttia, niin kyllä siihen vielä tovi menee ennen kuin naiset ovat tulossa ensimmäiselle TV-rastille ja katsotaan, miten siellä tilanne kehittyy. Ja siinähän voidaan nyt miettiä sitä, että millä tavalla Ami Nyman, Venla Harju kaksikko tässä välejään selvittää ja etenee tuolla maastossa. Siinä nyt pääsee kyllä tuhannen taalan paikalta katsomaan MM-mitallistin menoa Ami Nyman tosi toimissa, että tämä on aivan unelmapaikka nuorelle suunnistelijalle nähdä sitä. Kyllä, juuri näin. Ja
että nyt tässä vaan tuo naisten viestin ensimmäisen osuuden tilanne. Suonti Jyväskylä Veera Klementtinen, erittäin upea juoksu. Ja Janika Puikkonen myös nuorena suunnistajana pääsi semmoiseen upeaan paikkaan viemään viestejä. Ja tässä on tuo minuutti sitten eroa kärkiviisikosta. Ja sitten Helsingin suunnistajat ja siellä Pihla Otsamo taka-ajajana. Ja tuossa ryhmässä ehkä sitten Heini Venman, Tuija Kuusela ottaa roolia ehkä. Näin uskon. Joo. Sillä kuitenkin eroa Pohjantähdestä ja Rastikarhuista oli juuri tuo puolisentoista minuuttia. No niin. Venla on sieltä yksin. Sitten MM-mitallisti tältä vuodelta. Ja Venla muita ei näy. Muita ei tässä kohtaa näy, ja tämä on kuitenkin aika avointa aluetta, jossa tällä hetkellä naiset etenevät, ja näin pääsemme nauttimaan MM-pronssimitalistin tyylinäytettä. Erittäin määrätietoista menemistä, ja varmasti lukee jo tuolta näitä seuraavia välejä, nimittäin Rasti on näkynyt tähän kohtaan kyllä. Näkyy tuolla pistekumpare. Ja hyvin tarkkana menee, ja tästä sen verran saimme tietoa, että GPS-laite on tällä hetkellä offline, eli ei ole meillä verkossa, joten nyt hieman jännitetään, että mikä tuo ero on sitten Venlan ja Ami Nymalmin välillä. Näin uskon, että tilanne tuolla maastossa etenee, mutta ainahan suunnistus ei ole uskon asia. Jos uskon, että Rasti on tuolla, enkä tiedä, että se on siellä, niin harvemmin se sieltä löytyy. Ja tästä nyt näkyy ainakin tästä karttakuvasta vielä se, että aika isoksi on repsahtanut nyt sitten tämä ero tässä Piffen ja Angan välillä. Että näin on Sanna Kauppila joutunut taipumaan tuollaisen minuutin verran tässä, mutta se on myös mielenkiintoista. Ja alareunassa näkyy Helsingin suunnistajien pampulaa. Sieltä Pihla Otsamo lähestyy myös tätä seuraavaa Rastia. Ja mukana sieltä nousee Hiiden kiertäjät. Ja Hiiden kiertäjä Roosa Hämäläinen vie viestiä. Ja täällä ollaan Venla Harjun kyydissä. Joo, ja siitä näkyy, että pää on ylhäällä ja katse hakee vasemmalta ja oikealta kohteita. Ja ettei nyt Venla leivo siinä pientä virhettä. Kyllä. Meni vähän ohi tuosta pistekumpareista. Näin on. Eli mielenkiinnolla seurataan, miten tämä tilanne tästä tulee edistymään ja minkälaista otatusta naisesta saadaan. Naisten viestihän on kolmiosuuksinen ja tämän jälkeen sitten päästetään jo ankkurit liikkeelle. Kyllähän Tampereen Pyrynnön ankkuri Simona Aberschold on sellainen ankkuri, että itse olen ajatellut näin, että onko Simona se seuraava kuningatar. On. Tuve Alexandersson on tällä hetkellä se nainen numero yksi, mutta kyllä Simona osoitti MM-kilpailuissa sen, että hän haastaa ja haastaa todella kovaa. Joo, ja juuri tähän samaan ketjuun varmaan, missä on Simone Nikli ollut, niin siinä sveitsiläisessä suunnistussaakassa. Ainakin siltä näyttää teot ja toimet, että kovaa vauhtia siihen rooli on Simona menossa. Näin on, ja sitten odotellaan ja katsotaan, miten tuonne naisten ensimmäiselle TV-rastille noin 3 kilometriin naiset tulevat, missä järjestyksessä mennään. Ja kyllä Venla sinne varmaan ihan pian pitäisi kyllä tulla. Näin on, ja todellakin toivotaan, että meillä täältä maastosta kuvat välittyvät. Verkko on tällä alueella hieman kapea, ja tämän olemme, ja olette varmasti siellä kotisovilla myös saaneet huomata, että juoksukamerakuvan kanssa, kuten myös sitten mahdollisesti meidän kiinteän maastokamerankin osalta, voi olla pieniä haasteita, mutta kyllä me tässä selvitään ja seurataan, että suunnistajat tekevät omaa työtään. Heidän ei tarvitse välittää sitä, että onko linkkejä tai ei. Riittääkö kaistat? Lukkari Jukola Mynämäellä 2011 odottaa. 2021 eikä 11, mitä menin sanomaan.
odottaa ja sinne tulee näin kuin tilauksesta naisten kärki Venlaharju yksin ja kello laitetaan käymään ja sinne alarinteeseen Venla katoaa ja Pyrinnön punainen paita häviää sinne. Ja miten, kuinka nopeasti sinne tulee. Ja sieltä tulee Ami Nyman, ei ole kaukana. Saattoi nähdä tuolta ylhäältä tullessaan. 20 sekuntia on ero. Aivan mahtava tilanne tällä hetkellä. Ja Alexandra Enlund, heillä sitten ankkurina. Alexandran muuten tapasin tuossa aamulla. Ja Piffenin teltalla oli hyvä pössis päällä ja naurettiin sitä, että tänään ei tarvitse ajatella, tänään voi vaan rallatella, niin Alexandra naureskeli, että nyt Mikko puhut höpöjä. Joo, ja tästä naiset sitten suuntaa tuonne hieman pimeämpään alaosaan. Näin on, ja se tullaan nyt sinne labyrinttiin. Niinpä niin. Sinulla niinpä ihan niin. Kädet kyllä. Hikovat ja pyörittelet siinä sormia ympäri, että ai, mitä tapahtuu. Siellä voi tapahtua ratkaisuja suuntaan, jos toiseen, mutta huomaa. Ero kasvaa tämän kaksikon takana. Kyllä. Ja jos tämä tästä nyt kasvaa tuonne lähelle 2 minuuttia, niin minä en lupaa mitään, mutta kyllä siinä tällaisesta tämä vaihtaa siltä, että se on 2 kauppa. Joo. Mutta tämä on nyt erittäin mieluisa uutisen ja näkyy, että Ami Nyman pystyy laittamaan noin hyvin Venla Harjulle kampoihin ja ihan vaativaa suunnistusosuutta ollut tähän mennessä, joten tästä kannattaa Amin ottaa nyt kaikki mahdollinen itselleen hyvä jatkoa ja talven harjoittelua. Ja se on jo SK Pohjan tähti ja Heini Venman 3. viime vuoden Suomen mestarit ja Heini on tullut nyt hyvin. 1.49 on ero, sitä lähtiessä oli 1.28, joten hieman se on kasvanut. Joo, se kertoo vaan siitä, että sitten siinä välissä on monet pummannut enempi. Näin on. Hangelimin ankkuri ja Sanna Kauppila, Emil Kemp heillä sitten ankkurina, Sofia Haajanen Pohjan tähden ankkurina. Ja tuo 2 minuuttia on nyt eroa, eli siinä meillä seuraava kaksikko. Joo, ja nämä erot kertoo nyt siitä, että siellä alkuosa erittäin vaativilla rasteilla, niin nyt on sitten tehty virheitä, kun sitä joukon apua ei ole ympärillä ja tukea ja turvaa, niin virheet kasvaa. Näin on, ja nyt se mielenkiinto tästä siirtyy, kuten sanoit, niin sinne labyrinttiin. Näin voimme kutsua nousiaisten labyrintti. Joo. Se on mielenkiintoinen alue ja kyllähän tämän tässä näyttää. Meillä on 4 joukkuetta käynyt ja 3 minuuttia kulunut siitä. Joten näyttää siltä, että hetki siihen menee ja se saattaa olla niin, että meillä miehet ovat tulossa tänne seuraavaksi. Sillä nyt hypätään GPS:n osalta miesten kyytiin ja siellä Tampereen Pyrinnön Anton Kuukka. Hänellä oli se 0.5 minuuttia yhdessä Juho Uotilan kanssa eroa taka-ajajiin ja häntä on tässä sen 0.5 minuuttia. Eli hän on pitänyt sen. Kyllä. Suojaa nyt johtoa ja sekin on urheilijalle upaa juttu, että onnistuu sitä siinä puolustamaan ja tavallaan suunnistamaan hyökkäävästi. Ehkä hän luottaa siitä, että jos pikkuvirhe tulee, niin takaa kyllä pojat korjaa mukaan. Näin oli, eli semmoista varmaa suunnistamista pitää tehdä, eli pystyä pitämään sillä tavalla, että vaikka siihen tulisi nyt tuossa pieni kupru näyttää tuohon Antonin käyrään tulevan tuolle rastille tultaessa, niin tavallaan suojaa sitä, että jos takaa tullaan, niin näkee ainakin selät. Joo. Ja pääsee mukaan. Mutta just se, että ei siellä kannata liikaa ruveta varmistelemaan, että semmoinen hyökkäävä suunnistus vaan, niin jos ei nyt isoa virhettä tee, niin kyllä se takaa tulee ja porukka korjaa mukaansa, niin turha jarrutellakaan. Ja sieltä tullaan. Miesten kärki Lukkari Jukola TV-rastille 4,3 kilometriin ja Anton Kuukka näin leima siitä ja räväkästi eteenpäin. Ja siinä on kyllä kova loppu tällä porukalla. Siellä on 2 MM-mitalistia. 2 viimeisellä. Aleksi Niemi, Elias Kuukka. Viime vuoden vitoset ovat lähteneet sillä fiiliksellä, että tänä vuonna otetaan vuollaan kultaa. Sitten tulevat seuraavat. Siinä ovat Helsingin suunnistajat. Tikallisten nouseva voima. Pyrinnön 2. Siinä on Vehkalahti. Samalla käy siinä Anja Arpter, Tampereen Pyrintö. Kalevan Rastin 2. Ei kun 1, totta kai.
Lauri Nenonen, ja eroa nyt tuo puoli minuuttia, eli Nenonen on tullut hyvin tämän alkupään, pystynyt ajamaan tuon parisenkymmentä sekuntia kiinni, ja Lynx on siinä kanssa, eli kyllä tämä on tiivistä. Oh. Toni Saari tipauttaa jyrkänteeltä alas, ja Saarella on nyt tuohon letkan häntään se parisenkymmentä sekuntia matkaa, eli nyt tarvitaan Paimion rastimieheltä kirimistä. Siinä käy KV:n naiskaksikko, KV1 ja KV2 samalla kaasikuu Uotila sijoilla 10 ja 11 naisissa. Eli siellä kun äsken todettiin, että siellä oli se nelikko käynyt, niin 3.43 meni siihen, kun Hiidenkiertäjät ja Roosa Hämäläinen täällä kävi sen jälkeen Helsingin suunnistajat Rastikarhut ja sitten näimmekin äsken suunta Jyväskylän Pyrinnön kolmosen ja KV:n kaksikon. Eli kyllä naisissa, kun ajatellaan, että 10 joukkuetta ja ero jo 5 minuuttia. Miehissä tilanne aivan eri, kun siinä KV ja Jani Myllärinen lähestyi sitä rastia, kuten myös kokenut Jarkko Huovila. Yhdessä angelminankkureiden Pekka Hyvösen kanssa leimaavat puolitoista minuuttia ja sitten tulee seuraavaa letkaa Ikallisten nousevan voiman kakkonen. Ja Jani Myllärinen KV1. Kyllä, Myllärinen kanssa oli siinä. Johannes Pohjala, joka pääsi kärjessä matkaan, kävi siinä. Nyt leimaa ja Hiisirastila eroa nyt tuollainen puolitoista, vajaa 2 minuuttia. Navi, 2 minuuttia. Topia Sahola ja siinä oli myös Parkas IF, Kuba Drabskowski, puolalaissuunnistaja, 2.07 ero. Siinä käy Rajamäen ryykkymentti, Hannu-Pekka Pukema, Helsingin suunnistajien kakkonen, ja naisissa käy siinä samalla Parkas IF, Kuopion suunnistajat ja Lahden suunnistajat tulee siinä. Lotta Kirvesmies tällä hetkellä 17, 6.45 eroa kärkeen. Siinä on Kaupin Minnalla pikkusen kirittävää. Minna saa laittaa tossun syönnille nyt ihan kunnolla. Kyllä. Sen miehen tunnistan, se on Topi Penttinen ja UK Trian. Näin seurakaveri katsoo, että mistä tuosta jyrkänteeltä näppärästi pääsee alas. Lahden suunnistajat tulee siinä mukana. Pauli Leinonen, Kangasala SK on Samu Lehtola leimaa näin. Ja sitten on Vehkalahden Veikkojen Matti Suutari tuossa letkassa mukana, ja näillä miehillä vajaa 3 minuuttia eroa kärkein, ja nyt 26 miestä leimannut väliaika rastilla. Saapa nähdä, saadaanko mitään kuvaa sieltä labyrintistä, ei ehkä saada, mutta näillä mennään mitä on. Se on, ja säilyy sellainen jännitys, niin ei meidän tarvitse kaikkia valmiiksi pureskella eikä aina. Eikä me nähdä GPS-sääkään tässä niin, vielä. Niin, näin on, eli pidetään sekin nyt, koska emme avoimella kepsillä mene, no niin täällä mennään. Ajai labyrintinmäellä olla. Kyllä. Labyrintista kuitenkin löytyy niitä kirkontorneja. Joo, itse puhun tästä kirkontornisuunnistamisesta, että sulla pitää olla se viimeinen varma, kun tällaiseen labyrinttiin menet. Et sinne ei voi vaan mennä ja sukeltaa suin päin. Se on vaan sellainen ongelma, niin kuin menisi Roomaan ne kirkontornit, että sitten kun niitä alkaa olemaan yhdellä näkökatsomalla vaikka 100 kirkontornia, niin sitten niistäkään ei ole apua, että juuri siitä tässä on kysymys, että sieltä pitää löytää se todella poikkeuksellinen asia, mitä ei voi sekoittaa mihinkään muuhun siinä näkökentässä. Ja kuten totesit jo tuossa aikaisemmin, kun täällä labyrintissä mentiin, että sulla pitää tulla nyt se kuva, että joo, jyrkänne kumpare, kivi, jyrkänne, että sulla tulee se semmoinen, että mitä minä näen, mitä koen, että luot semmoisen minimaailman. Kyllä. Ja siinä menee Tampereen Pyrinnön kakkonen ja hetkonen siinä meni. Tästä kuvasta juuri näkyy, että nyt pojat tai miehet tässä menee tällaiselle selkeämmälle alueelle. Vasemmalla on tällainen suo, tasainen alue. Ja sitten täältä luetaan tarkasti, että mistä mennään taas sinne labyrinttialueelle sisään. Sillä tavalla sitä suunnistamistakin saa rauhoitettua ja vauhtia kasvatettua. Ja näin on, siinä menivät. Se on niin kuin tässä se idea. Severi Kymäläinen ja Lauri Nenonen peräjälkeen, ja siinä on mukana myös Samu Heiska ja Mikko Knuuttila, kun tuonne rallatellaan. Ja en tiedä, ovatko he nähneet sitten Pyrinnön ykköstä Anton Kuukka. Antonilla oli kuitenkin se 1.5 minuuttia, ja kyllä tässä tuonne pystyy katoamaan, ja mikäli sujuvasti. Ja tässä nähtiin muuten se, että Heiska lähti tuonne oikealle, ja Knuuttilankin pää pyörähti, että hetkonen, mitä tapahtuu? Joo, ja jokainen nyt varmaan ymmärtää, että tähän myös ratamestari on virittänyt ihan hyviä hajontoja, että jos siinä nyt vaan menee löysästi muiden perässä, toivotaan periaatteella, niin voipi olla, että sitten kun kaverit leimaa, niin se ei olekaan oma rastia.
Tämä ilmeisesti kertoo siitä, että virhettä tulossa. Ami Nymalm. Maksaako täällä nyt Ami sitten oppirahoja? Ilmeisesti. Kyllä, siinä mennään ja nyt se pieni kivi sieltä löytyy ja päästään eteenpäin. Kuinka paljon tämä sitten ajassa tulee Amille maksanaan, niin katsotaan mikä tilanne on sitten. Varmaan kun lähestytään. Varmaan minuutin verran ainakin. Ja jos maasto on tällaista edetä niin kuin tässä, niin enempikin. Mutta tämä oli juuri niitä paikkoja, mikä oikeastaan suunnistaja näkee jo kartasta, että tähän ratamestari tulee laittaa hajontoja ja tässä niitä isoja virheitä voidaan tehdä. Ja nyt se sitten laukesi Amin kohdalla. Mutta ei se mitään. Hän on nuori urheilija ja kerta kaikkiaan näitä välillä tuntuu, että näitä töppejä vaan pitää käydä kantapään kautta itse kunkin tekemässä. Ja sitten siitä oppi mukaan ja saa jäädä niin sanotusti viimeiseksi kerraksi. Näin on. Eli siitä sitä pitää lähteä ja lähteä kehittämään sitä omaa Kyllä. tekemistään. Mielenkiintoinen, tai huomasin tässä sellaisen seikan, että kun olin katsonut tätä päivän rakennetta ja kisan etenemistä, niin oli odotettavaa, että miehet ajavat naisten tuon 10 minuutin etumatkan kiinni tuossa kolmannen osuuden aikana, mutta nyt näyttää siltä, että tulevat kiinni tässä kakkososuudella jo, koska ero tuossa TV-rastilla ei ollut oikeastaan mitään, eli Joo. 4 minuuttia. Nyt mun hieman on se fiilis, että miehet ja naiset saattavat olla täällä TV-rastilla, seuraavalla TV-rastilla kisakeskuksen kupeessa jo vaihdossa aivan samanaikaisesti, ja sitten hypätäänkin siihen, että naisten ankkuriosuus tulkee siinä miesten kolmososuuden vanavedessä. Eli näin tämä päivä tulee etenemään. Tällä hetkellä jos äsken taivas aukesi ja vettä tuli, niin nyt on jo tällainen syksyinen mukava keli. Onko siellä, näkyykö ihan jopa vanhaa taivasta? Ehkä pikkasen. Ehkä pikkasen näkee, ja tuossa meillä porukka näyttää, että tämä lasketaan jo syyskuiseksi auringonpaisteeksi. Kyllä. Mutta lähestytään nyt sitten tuota toista TV-rastia. Naisilla se on yleisörasti tuossa 4,5 kilometrin kohdalla ja miehissä samoin. Ja sinne odotellaan nyt ja katsotaan, miten se tilanne muuttuu siitä. Venla Harjulla oli vain se parisenkymmentä sekuntia. Näimme Ami Nymalmin, Parkas IF:n nuoren suunnistajattaren virheen tuolla labyrintin reunalla. Heini Venman, ja siinä on Venla Harju. Pääsi hieman yllättämään, kun menee nyt niin sanotusti mykkänä. Meillä ei ole Venlalle sitä GPS-pallukkaa seuraamansa, mutta sieltähän se Venla tuli ja napsautti mukaan. Ja Simona Aberschold. Nyt on mielenkiintoista nähdä, kuinka iso se Ami Nymalmin on valmis, oli. Ja katsotaan, miten menee. Ja kyllä tässä on myös se vaihtoehto, että kohta siellä metsä ryskää, kun miehet tulevat. Joo, ja miten tulee muita naisia siitä sitten. Onko Heini Venman saanut kiinni? Eroa oli Heinillä kuitenkin edellisellä TV-rastilla 3 kilometrissä tuo 1:50. Niin, se oli vain enää 1,5 minuuttia Ami Nymalmia. Ja näin näemme Ami Nymalmin lähestyvän tänne. Hän on saanut ihan hienosti suunnistuksen haltuun. Kyllä. Oikein hyvin tulee tähän yleisörastille. Ja sieltä. Sieltä ei, tulee. Ei ole vielä ei, Ami ei, siinä. Ei. Siinä on Tampereen pyrinnön Ilona Tikkakoski, 16-sarjalainen. Ja sitten tulee Ami Nymalm, puska ryskää ja näin. Seurakaverit huutavat ja Ami kuulee kuulutuksesta myös, missä mennään. Eroa on nyt aika tarkkaan, voidaan sanoa, minuutti. No ei se kovin iso virhe sitten ole. Sehän oli vain 40 sekkaa suurin piirtein. Että jos pummaa nopeasti. Niin, siis ei mikään katastrofi. Ei todellakaan. Että hieno veto nuorelle naiselle lähteä tällä paikalla SM-viestissä. On, mutta kyllä siinä on Aleksandra Enlundilla kova työ lähteä takaa ajamaan sitten Simona Aberscholdia. Se on moikomoinen urakka ja sitten odotetaan Angelin ankkureiden Sanna Kauppilaa. Helsingin suunnistajatkin siellä lähestyy. Ja tässä näkyy myös, että hyvin erilaisella reitinvalinnalla, että toinen lähtee täältä mäkien alustaa, josta voisi sanoa, että siellä menee näitä eläinten polkuja. Ja toinen puskee sitten tuolta kalliota. Ja näkyykö siellä Venla Harju tuolla edessä? Vilahti ainakin näin hieman punaista siinä oikealla, mutta minne se Venla sieltä livahtelee? Katsotaan sitten, kun tullaan. Joo, siellä oli punainen paita. Siinä Joo. menee Venla, kyllä, ja tässä loppulenkillä mennään, ja siitä Venlan kyytiin hypätään. Ja tuosta voi nähdä, miten sielläkin menee nyt moneen suuntaan muiden osuuksia, muiden sarjojen suunnista, ja
mutta kyllä Venla on varmaan vaan mielessä tuo maasto ja mitä siellä tulevaisuudessa on tulossa vastaan. Ja tässä on tätä monipuolista varsinaissuomalaista avokalliomaastoa ja tämä on sellainen tilanne, että tämä on aika lailla sitä tyypillistä Jukolan maastoa kahden vuoden päähän. Joo. Ja moni on sanonut myös sitä, että ei tämä kaukaa vie tuolta Rovaniemenkään maastoista. Ja siinä näkyy nyt tämä naisten loppulenkki ja erittäin vaativaa suunnistusta ja taas tuollainen erilainen mäkialue. Hieman puskassa ja sitten välillä taas todella hyvää ja nopeata. Heini Venman käy samaan aikaan TV-rastilla, SK Pohjantähti käy siellä 3 minuuttia ero, eli siihen on tullut lisää. Ja samaan aikaan siellä metsä muuten ryskää, siellä tulevat miehet ja siellä on 6 joukkuetta samaan aikaan lähestymässä. Pyrintö, Ikallisten nouseva voima, Vehkalainen Veikot, Kalevan rasti, Tampereen Pyrinnön 2, Helsingin suunnistajat ja Lynx 25 sekunnin sisällä. Ja me odotamme naisia seuraavaan vaihtoon. Miehet lähtevät loppulenkille, eli kyllä tässä jännitettävää riittää sekä naisissa että miehissä. Ja viimeiselle rastille odotellemme. Tämän lähetyksen meille tarjoaa Swix yhteistyössä. Ja siinä Venla tulee. Ui. Ja leimaa näin. Ja pian pitäisi sieltä se Ami Nymankin tulla. Näytti olevan tuossa, että noin 40 sekuntia oli edelleen naisilla ero, eikä Amikaan siellä mitään virheitä noilla vaativilla loppulenkin rasteilla sitten tehnyt. Ja siitä Venla Harju loppusuoralla ja vaihtoon. Venlalta varma hieno suoritus ja sitä eroa oli se minuutti tuonne takaa ajettaviin ja katsotaan mihin se ero tässä loppulenkillä tulee kasvamaan. Ja jos se 3 minuuttia sitten tuolla oli eroa sitten SK Pohjantähteen ja Angelin Mankureiden ja Helsingin suunnistajat 5. tuolla edellisellä väliaikarastilla 4,5 minuuttia. Eli kyllä Venla on hyvän vedon tänään meille esittänyt. Kyllä. Sellainen veto, mitä MM-mitalisti kuuluukin vetää. Ja siitä lähti Simon Aperson matkaan ja saa nähdä, miten hän kokee nämä suomalaiset mynämäkeläiset kiemurat sitten. Ja sitten katsotaan, siellä on Ami Nymalm ja Parkas IF. Ami leimaa sieltä. Ja erittäin hyvä suoritus häneltä, erittäin hyvä suoritus. Kyllä. Tähän kohtaan. Vaikka pieni virhe tuli ja näin ollen se ero pääsi kasvamaan, niin nyt on tullut minuutti. Minuutti, sitä eroa on tullut, kyllä. Se oli noin 45 sekkaa suurin piirtein varmaan se virhe siellä. Mutta että ei päässyt sitten, niin kuin tavallaan suoritus ei niin kuin romahtanut siihen. Ei missään nimessä ja näin Ami leimaa siinä. Ja tuo 1.15 oli tuota eroa, nyt ei leima rekisteröitynyt Amin osalta tuossa, mutta 1.15. Siitä oma kartta. Noi. Tarkistaa vielä. Ja tämähän on sitä yhteistyötä, on niitä isommissakin viestissä nähty, että on lähdetty. Ja usein sanotaan, että se on lähtevä juoksija vielä vastuulla se, että se kuka tulee sisään vaihtoon, niin voi olla jo niin hapoilla ja pää. Kyllä, ettei omaa nimensäkään tiedä. Näin on niin. Pitää aina lähtevä juoksija vielä varmistaa se, että oikea kartta on kädessä. Kyllä. Mutta Ami ja Alexandra Enlund, joka sinne jatko matkaa, niin he ovat tätä seuraavaa meidän nuorta naissukupolvea, joita todellakin odotan, että nämä naiset rupeavat ottaa sitten roolia. Kun tämä meidän nykyinen naiskaarti tästä rupeaa vähitellen eläköitymään, vaikkei nyt tietenkään sitä vielä ihan heti ole tulossa, mutta on tässä tytöillä tietenkin vielä kasvamistakin. Näin on, ja kolmantena joukkueenahan tänne nyt odotetaan sitten Heini Venmania ja SK Pohjan tähteä saapuvaksi kohti vaihtoa, ja tarkoittaa sitä, että Sofia Haajanen lähtee Heini Venmania, ken ankkuri matkaan takaa ajoon. Ja sieltä tulee Heini Venman. No kuin tilauksesta tulee ja siitä löytää. Ja unitutkija Heini Venman. Heini matkaan ja ja nyt näyttää siltä, että
oikein lennokkaalla askeleella. Ero ei onlineina meille tuohon päivitä, mutta kellosta me näemme sen. 3 minuuttia on sitä takaa ajettavaa. Enlundilla sitä oli 1.12 ja näin Venmanilla se 3 minuuttia. 3:10 kirjataan tuohon meille papereihin sitä eroa. Siitä nopeasti kartta ja sitten Sofia matkaa. Näin on. Sofia lähtee ankkuriosuudelle, jolla naisissa naisilla pituutta 5,6 kilometriä. Joo. Pieni lisälenkki. Sfix tarjoaa teille tämän ISTV- ja ruutulähetyksen ja sieltä tullaan miesten toista osuutta viimeiselle rastille ja näytti siltä, että Tampereen Pyrintö ja Anton Kuukka on siellä kärjessä ja leimaa ensimmäisenä. Vauhdikkaasti tullaan, hurjaa vauhtia. Kuukka edellä, sitten tulee Knuuttila heti perässä. Vehkalahden Veikot, Kalevan Rasti ja oliko vielä Tampereen Pyrinnön kakkonen? Kyllä, Severi Kymäläinen siinä. Näin ollen Aleksi Niemi, Aleksi Karppinen, Tuomas Mattila, Santeri Silvonen ja Aleksi Sorsa viisikko pääsevät irti 10 sekuntin erolla. Ja tästä täytyy kyllä poimia, että erittäin hieno juoksu Kalevan Rasti Lauri Nenoselta, nopein mies tästä ryhmästä. Kuten myös Tampereen Pyrinnön Severi Kymäläinen, miehet lähtivät takaa ja pystyivät ajamaan nyt Anton Kuukan. Anton ei päässyt karkuun niin kuin siinä osuudelle lähdettiin, eli pojat tulivat kiinni ja tulivat kiinni tuolla labyrinttialueella. Joo, tai sitten tässä loppuvaiheessa. Näin on. Mehän ei vielä sitä ihan tarkkaan tiedä. Ihan tarkasti ei, koska tuohon yleisörastille tulleessa tultiin ja sitten tämän viisikon jälkeen Helsingin suunnistajat Einari Heinaro vaihtaa yhdessä Topi Syrjäläisen kanssa ja sitten Lynx 1 Aapo Leskinen. Helsingin suunnistajien ero 20 sekuntia ja sitten vastaavasti Lynxillä 0.5 minuuttia. Ja mennäänpä tästä sitten naisten kilpailuun takaisin ja kärjen haastatteluun. Tampereen Pyrintö ja Venla Harju. Meillä on täällä haastattelussa Tampereen Pyrinnön Venla Harju ja Barkas IF:n Ami Nymalm. Ami, miltä tuoreen MM-pronssimitalistin vauhti tänään vaikutti? No, oli se sillä vähän kovempi vauhti, että aika paljon eri reitinvalintoja, niin sille ei oikein, ei sitä nähnyt, en mä nähnyt Venlaa hirveästi siellä, mutta siellä kun näki, niin kyllä se vähän kovempaa ehkä veti. Entä Venla, millaista oli suunnistaa yksin kärjessä? No, kyllä se taas vain oli jännää, vaikka on siellä ennenkin ollut ja varsinkin kun siellä oli niitä kameramiehiä ja kamerarasteja, niin siellä tuli vähän hermostuneisuutta. Mitä tykkäsitte maastosta? Oli kyllä vaativaa ja aika semmoista fyysisesti aika raskasta, mutta oli ihan hauskaa, kun se oikeasti suunnistaa. Tosi hienoa oli, mä tykkäsin kyllä. Jes, kiitos haastattelusta. Vai Venlaa vielä kameramiehetkin häiritsi siellä, eli vaikka hän on varmasti tottunut niihin, että kameraa on ollut selässä aikaisemminkin, niin kyllä se vaan. Kyllä, se uuden vaan elementin tuo. Ei niihin totu, ja se tuo sen pienen lisän hermopaineen siihen. Miehissä vaihtaneet nyt Lynxin jälkeen Navi Hiidenkiertä, Kalevan Rasti kakkonen, Ikallisten Nouseva voima kakkonen, Angelmin Ankkuri ja Paimion Rastin Toni Saari. Siinä kaikkensa antaneena 2 minuuttia ero kärkeen, kun Pasi Bais Ikonen pääsee irti. Kärjessä tuli Tampereen Pyrintö, ja mennäänpä tästä sitten miesten toisen osuuden kärjen haastatteluun. Meillä on haastattelussa Samu Heiska ja Anton Kuukka. Miten tänään suunnistus sujui? Ihan hyvin, ei mitään isompia ongelmia. Mukavasti tuossa, kun pääsit tuossa ykköspetkällä vähän perillä, niin oli mukava vähän ajaa miehiä kiinni. No, itse kuumottelin siinä koko ajan kärjessä ja oli vähän sellaista jopa ylivarmistelua. Mutta joo, lopputulos oli hyvä, että päästiin Aleksi hyvissä asemissa ja se on tärkeintä. Miten ratamestarin hajonnat purivat? No oli kyllä hyvä, että siinä ihan niin muutaman kerran koko letka katosi muualle ja sai itse naulata rasteja. Juu, ihan hyvältä vaikutti, että vasta tuohon yleisörastille näin enempi porukkaa, mutta sitten siinä kohtuu alussakin
radat risteili ja sitten se toi vähän sellaista paineen tuntua siihen, että kun porukka ottaa niinku kiinni, vaikka ei ole tehnyt kauheasti virheitä, mutta se kuuluu viestisuunnistukseen. Yes. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja kyllä pojat totesivat sen, mitä sinäkin olet tässä todennut, että kaksikko Pekka Lapila ja Maippi Antikainen ovat ratamestareina onnistuneet tarjoamaan juuri sitä, että pitää luoda hieman epävarmuutta siihen suunnistajan omaan tekemiseen, kun porukkaa menee ristiin ja rastiin. Kyllä. Ja sitten nyt vielä kuitenkin suunnistustehtävä on vielä vaativa, niin siinä ei oikein voisi huomiota kovin paljon jakaa moneen eri asiaan. Näin on. Ankkuriosuudellehan naisissa lähdettiin siitä tilanteessa, että Simona Abersold Tampereen pyrinnöstä lähtien kärjessä minuutti eroa Alexandra Enlundiin sitten SK Pohjan tähteen. Jo 3 minuuttia, minuutti lisää Angelmin ankkuri Emily Kemp, kanadalaissuunnistaja Tar siellä liikkeelle. Siihen vajaa minuutti Milla Mattila, Helsingin suunnistajat. Hiidenkiertäjät, KV, Rastikarhut, suunta Jyväskylä ja Tampereen pyrinnön kolmosjoukkue. Anja Arter juuri tuli vaihtoon ja Emmi Hakomäki pääsee täydentävä top 10. Eroa kuitenkin ensimmäisestä kymmenenteen on nyt jo 9 minuuttia ja Minna Kauppi siinä odottelee. Vierestä pääsee hetken kuluttua irti Kangasala SK:n Miina Kanko, kun Hanna Siveen hänelle näin kartan tuo ja Miina lähtee irti ja Minna katsoo siitä, että sinne hävisi Kangasala SK:n selkä. Rastikurikka ja Satu Rautiainenkin saa siinä kartan viedä ennen Minnaa ja sitten Lotta Kirvesmies tuo kartan menestynekkäimmille suomalaisille naissuunnistajille Minna Kaupille. Minna, joka jäähdyttelee, mutta kyllä tiedetään, että tuossa liikkuu. Joo, kyllä se aika kovas kunnos nainen vieläkin on. Paljonko siinä Minnalla on tuohon kymppikerhoon? Kymppikerhoon ei ole Minnalla matkaa kuin 43 sekuntia. No niin, tätä lähdet. Mä luulen, että Lahden suunnistajat lähtee rakentamaan. Ja siitä nyt näkyy kerrankin tämä ykkösväli. Ja sieltä Pyrsä ottaa tuolta noita alaosien kautta vasemmalta ja sieltä varmaan on menossa noita eläinten uria. Täällä on tosi paljon noita peuroja ja hirviä ja väittäisin, että sieltä löytyy oikein hyvät urat. Tuosta, mistä Pohjantähti lähtee rouhimaan suoraan, mäkin menin eilen ja se ei kyllä ole kovinkaan niin kuin häppöstä edettävää. Niin kuin näkyy tuosta Sofian viivasta, että se on tuommoista mutkittelevaa, sitä ei löydy sitä hyvää juoksuuraa. Eli sanoisin, että kyllä toi vasen kierto on tässä paljon parempi. Ja toi rastiotto on yllättävän vaikea, kun tuossa 50 metriä ennen rastia on tuollainen vihreä alue ja sitten tömpsähdetään tuollaiselle pienelle kumparealueelle. Ja sitten tämä kakkosrastit, niin siinäkin on aika vaikeaa vihreätä eturinnettä. Pitää jo tuolta viimeisiltä ojilta tietää, mistä lähtee puskemaan. Ja tuo vasemmalla oleva aukko näkyy aika kivasti ja kauas tänne oikealle, eli tuohon rastiväliviivan kohdalle, jolloin siihen suunnistaja pystyy aika hyvin peilaamaan. GPS-seurana meille tarjoaa Suomen suunnistustarvike. Kannattaa piipahtaa st24.fi-sivuille ja katsoa sieltä Kampasin tuotteet näihin syksyn viimeisiin kisoihin. Paljon on jäljellä ja nythän tuo näyttää niin, muuten mielenkiintoiselta, mihin Alexandra Enlundin käyrän käppyrä lähti. Siinä kyllä katosi kompassista suunta. Ja, mutta ei kyllä Simonankaan lenkki tuolla ihan puhtaasti mennyt. Joo. Eli siitä keskihajonnan kautta pieni pyöräytys, kauneuslenkki ja mennään eteenpäin. Ja sitten katsotaan vastaavasti Sofia Haajasta ykkösellä ja C-hajonnalle pitäisi Sofian olla menossa. Eli nyt on niin sanottu GPS-viide tarjolla. Kyllä, ja näistä mikään virhe ja yllättävä. Nämä on oikeasti aika vaikeita rasteja, kun tuonne menee noille alueille. Ja molemmissa näissä ideana se, että tullaan vihreiseen alueeseen, mistä tömpsähdetään tuolle rastiottoalueelle ja siinä pitää olla just eikä melkein tietää, mistä menee vihreeseen ja mistä tulee ulos. Ja jos se tieto ei ole selvillä, niin sitten näkyy näitä koukeroita. Ja siellä nyt ehkä eniten piippaa varattua puhelimessa nyt tuolla Sofia Haajasella. Hän on todella kaukana nyt omasta rastistaan ja Piffen sai hyvin käännettyä suuntansa, mutta nyt sitten tuolta oikealta tuo pistekumpari on erittäin vaikea ottaa. Tuohon kannattaa tuohon kakkosen rastimäkeen kyllä turvautua tuohon vasemmalta loistavaan keltaiseen aukkoon ja peilata sieltä kautta sitä etäisyyttä, että mistä sitten sukeltaa tuohon vihreään taimikkoon. Näin on, ja Emily Kemp tuli kyllä todella tyylikkäästi tuohon ja otti oman hajontansa ja sitten tulee Helsingin suunnistajien Milla Mattila ja
hiidenkiertäjillä viestiä vie Jenny Patana. Ja näyttää siltä, että nyt näyttää Haajanen löytäneen jyvän takaisin, mutta kyllä tuolta vielä hetki menee, kun hän tuolla omalle hajonnalleen tulee. Ja joo, ja nyt on mielenkiintoista nähdä myös tämä Piffenin tilanne, nimittäin hän on nuori nainen, SM-mitalia tarjolla, ja sitten tulee tuollainen pieni koukku tuolla suoalueella ja pikkusen kiire, ja nyt onkin mielenkiintoista nähdä, että onnistuuko se rastiotto vai ei. Ja nyt vaikuttaa siltä että tosiaan, ei. Että ei, että ajatus on, että olen enemmän tuolla, ja nyt kohta tulee polku vastaan, ja Simona Aberscholdin pallo karkasi jo, ja erohan oli se minuutti lähdettäessä, ja nyt sitä on jo 2 minuuttia ja enemmänkin. Ja tässä nyt näkyy sitten, että tämä kakkos-kolmosväli tuosta B-hajonnalta olisi voinut lähteä myös tuonne ylös tuota ajouraa pitkin ja tietä pitkin, ja sieltä sitten mäen reunaa kolmoselle, mutta Aberscholt ottaa tämän suoran valinnan, ja tässä on kyllä helppo edetä, varsinkin jos ei mene tuonne rynkyttävään käyrään, ja mutta kyllä siellä tuo nytten Piffenillä edelleen on nyt sitten paketti hajalla, ja on erittäin vaikea nyt löytää tuosta ajouralta sitä kohtaa, missä on, eli nyt pitäisi ymmärtää tämä käyrä, eli jos polku on vielä niin, että se menee ylös tai alaspäin, niin sitten sä oot tuossa rinteessä, jos se on tasaisella, niin sitä voi päätellä, että oot jo lähempänä tuota silmukkaa. Ja nyt katsotaan sitten, että kuinka nopeasti Angelin Nankkurin ja Emily Kempin pallukka täältä etelän suunnasta tulee. Ja tuossahan oli sua, että pienimpi ajoura tuossa heti rastien pohjoispuolella, niin siinä saattaa pientä samaistusta, että onko tämä ajoura. Ja kuten nähdään, näiden vihreiden läpi tulee tällaisia aukkoja. Ne ovat näitä vanhoja ajouria, jotka eivät kuitenkaan selkeitä polkuja ole, ja semmoiseen voi äkkiä samaistaa itsensä. No joo, mutta kyllä ne aika selkeitä sitten on, kun ne sinne karttaan piirretty, mutta uskon, että nyt Alexandra Enlund tästä poimii oman rastinsa. Ne ovat erittäin selkeitä kumpareita, mitkä hän juuri on ohittanut, ja väittäisi, että hän löytää rastin. Mutta nyt onkin mielenkiintoista, että tapaako, vaihtavatko naiset pian katseitaan tuolla kakkosrastin alueella, että Emily Kemp tulee sinne omalle rastille varmasti kuin telkka pönttöön, ja hänellä on suunnistus hallussa, hänellä on rauhallinen olo, ja nyt Aleksandralla on kyllä stressaantunut olo, että miten tämä nyt sitten tästä jatkuu. Ja lähdössähän tilanne oli tämä, ja Kempkin lähti 4 minuuttia, eli kyllä 3 minuuttia kuitenkin Nymalmin perään, Enlundin perään, joten jos siellä nyt Piffenin selkä Emilillä kohta vilahtaa, niin kyllähän tietää, että nyt on lähtenyt homma ja on se oma luotto siihen, että tämä sujuu. Ja toisaalta taas Enlundilla on tällä hetkellä se hätä. Kyllä. Homma ei ole kasassa ja koko ajan siihen tulee sitä pyörimistä. Ja tässä nyt tähdään tätä alkua vielä uusintana kokonaisuudessaan. Alkua Enlundilla hyvin tuohon ykköselle ja sitten Haajasen tämä kiemura. Ja GPS-hän meille todella tarjoaa. Suunnistustarvike tarjoaa meille kaikki nämä kiemurat ja myös hyvät tarjoukset tuolta nettikaupan puolelta. Muilta osilta nyt näyttää siltä, että hyvin tuohon tulla. Ja mitä sitten Minna siinä tarjoaa meille? Minna on pystynyt siinä Tampereen Pyrinnön Kalevan rastin ottamaan kiinni. Katsotaanpas, mitä se ero tuolla naisissa nyt oli. 10 jälkeen. Siinä mentiin aika lailla samoihin aikoihin, lähdettiin, eli siellä Saila Kinni, joka lähti Tampereen Pyrinnön kakkosena, menee Minnan kanssa Sailallakin takaa ajettavaa, eli siinä on nyt kova kaksikko, Minna Kauppi, Saila Kinni yhdessä. Kyllä, ja sieltä näkyy sitten Simon Aberscholt. Täältä erittäin vaativa rastiotto. Ja mitä Simona meille tarjoaa? Pieni pysähdys. Ja siinä tovi nyt siihen näkyy sitten rastilippuja tuosta nenältä, että, mutta pikkusen piti siellä Sveitsin naisenkin käydä leipäsemässä. Poimitaanpa täältä muuten aivan kuvaruudun takaa sellainen tieto, että ohitseni käveli juuri Merja Rantanen Jämsän retkiveikkojen väreissä. Suomen mestarina naiset 35 sarjassa tulivat tuossa maaliin. Eli hyvä Mersu. Siinä on muuten mielenkiintoinen jämsäläisillä, siellä on vahvat nuorisojoukkueet ja sitten siellä on Mersukin vielä, eli siinä olisi ollut hyvä kompo laittaa nuoret tänne pääsarjaan, mutta pitää kasvaa vielä vähän, niin korkoa ja sitten laitetaan porukka täällä uusiksi. Juuri näin. Miesten lähtötilanne kolmannelle osuudelle oli tässä, eli meillä oli tuo kärkiviisikko, sitten Helsingin suunnistajat siinä heti
ja Lynx kintaalla. Ja sitten tuli tuo isompi rako minuutin verran eteenpäin. Ja mielenkiintoista nähdä tätä kokonaisuutta sitten eteenpäin, miten siinä taka-ajajat sieltä. Lähtee Olli-Markus Taivainen myös tuohon taka-ajoon, yes. Ja tässä sitä ollaan. Tässä on nyt miesten täällä keskivaiheen rasteja, aivan tällaista pientä sink-sallaa niin sanotusti. Ja periaatteessa tähän nyt ei pitäisi kenenkään kovin isoja virheitä tehdä, että tämä näkyväisyys on hyvä. Ja tässä nyt ainoastaan voi sekoittaa nuo lähtösuunnat, että siinä nyt voi tulla pieniä koukkuja, mutta en usko, että miehet tässä mitään ihmeellisiä virheitä tekee. Niemi ja Karppinen menevät siellä yhdessä ja vastaavasti kaksikko Helsingin suunnistien Topi Syrjäläinen. Ja parikymmentä sekuntia on eroa. Kalevan rastilla sitten siinä Santeri Silvenoinen ovat pari valjakkona, kun lähestytään tuota ensimmäistä TV-rastista, Lukkari Jukolan TV-rastia. ISTV-lähetyksestä, jonka teille tarjoaa Swix ja GPS meille tarjoaa suunnistustarvike. Niin katsotaan, mikä se ero on ja näkyykö selkä. Tuolla alueellahan on niin paljon avonaista, että kyllä aivan kyllä varmasti näkyy. Selkä näkyy. Joo. Mutta sittenpä sieltä jälleen sukelletaan pimeyteen ja labyrinttimäkeen. Mynämäen labyrintti, se on nyt sitten kirjattu, että näin me sen nimesimme Maria Rantalan kanssa täällä SM-viestissä 2019. Ja sieltä tullaan. Ikaalisten nouseva voima, Aleksi Karppinen kärjessä ja perässä on toinen Aleksi Niemi ja Tampereen Pyrintö. Karppinen vetää plus 8 astetta ja sortseissa sadetta. Vitsi, melkein kylmän vilun väriin tulee, kun katsoo äijä painaa sortseissa menemään. Joo, mutta tosi hieno nähdä, että Ikalisten nouseva voima on näin korkealla nuorella miesten joukkueella. Ja se jotenkin lämmittää, että saadaan pitkästä aikaa nouskikin tänne. Ja jos todettiin tuossa, että selät näkyivät, mutta kyllä siinä nyt semmoinen on, että pojat on pikkasen päässeet karkuun tässä tältä kaksikolta, kun meidän seuraava parivaljakko Helsingin suunnistajat Topi Syrjäläinen ja Santeri Silvenoinen Kalevan rasti siinä käyvät. Ja Jämsän retkiveikkoja ja Suomen mestareita kävelee edestämme muuten seuraavat H18-sarjan nuoret miehet. Onnettelut myös sinne kotisohville kaikille jämsäläisille. No niin. Ja täällä ollaan Simona Abersoldin kyydissä ja Simona on nyt lähestymässä tuota samaa rastia, jolla miehet äsken kävivät. Ja kyllä, jos katsoo tätä Simonan habitusta ja oloa, niin kyllä minulle tulee vain toinen Simona vahvasti kyllä, mieleen. Kyllä, kyllä. Tässä on Simone Nikli jonkinlainen yhteys. Jotenkin toi vartaloasento ja kaikki. Niin. Ja sieltä tulee Tampereen Pirinte. Ehdoton ennakkosuosikki tähän viestiin ja näyttää siltä, että Simona Abersold tulee sen viemään eteenpäin. Ja se, mikä tässä nyt pitää nostaa esiin, on se, että hän on nuori suunnistaja, parikymppinen ja sveitsiläinen, ja hänellä on jo näin hyvin pohjoismaalaiset maastot hallussa. Se tulee tekemään vielä muutaman vuoden päästä erittäin pahaa jälkeen. Että ja kyllä se ei ole mikään itsestäänselvyys, että keski-eurooppalainen ottaa suomalaiset kalliomaastot haltuu, puhumattakaan, että sen tekee 20-vuotiaana näin nopeasti. Näin on, ja kyllä tässä voidaan sen verran katsoa taaksepäin noihin Norjan MM-kisoihin, että se vauhti, mitä Simona siellä piti ja haastoi Tuve Alexanderssonin, kyllä. Niin kyllä siinä on melkomoinen telin. Siinä Vehkalainen Veikot, Tuomas Mattila viidentenä, eroa 2.14, ja heti perässä tulee Tampereen Pyrintö ja Rykmentti. Anteeksi, Lynx siinä käy. Ja sitten on Pasi Ikonen, Paimion rasti. Sorsa, Leskinen, Ikonen ja eroa tuo 2.20, 2.30. Ja sitten tulee Olli-Markus Taivainen ja toinen shortsimies lyhyissä sukissaan. Oma katsoo siitä olkansa yli, että siellä menee selät. Navi tällä hetkellä yhdeksäntenä, 2.44 eroa. Ja sitten Ikallisten nousevan voiman kakkonen, Tuomas Kotro. Joo, ja sitten odottelen sitten myös sitä naisten kakkosta. Kyllä, mutta Ikaalisilla vahva panos. On. Kaksi joukkuetta kymmenen sakissa, kuten Tampereen Pyrinöllä.
Eli Nouskin miehet ovat kovassa iskussa myös näin syksyn mittaan. Ja tosiaan Alexandra Enlundiaria. Kyllä, mutta onko Emily Kemp seuraava, kuka sieltä tulee? Ja nyt näyttäisi olevan. Siellä on Matti Kivelä. Yes. Kyllä. Ensi vuoden Hiidenkiä. Jukola kartantekijä. Kyllä. Rovaniemi. Matti on käynyt siellä päivittelemässä varmaan karttaa ja ratamestareilla rupeaa olemaan niin kuin se viimeiset viilaukset tätä kohtaa. Menee jo kartat painoonkin. Joo, ja siellä kannattaa käydä vielä harjoittelemassa nyt ja ensi keväänä. Syysretki Rovaniemelle. Ruskaa katsomaan kyllä. Ja samalla treenaamaan ei tässä. Ei varmasti petty niihin maastoihin. Näin on, kun Rovaniemien napapiiri Jukola meitä vuoden päästä. Ja sitten mennään siitä vuosia ja sitten ollaan näissä maisemissa Lukkari Jukola. Ja sitten on Alexandra Enlund. Kyllä sieltä hienosti poimitte näin. Ja Alexandra tulee eroon kuitenkin 2,5 minuuttia. Alexandra leimaa siinä Andreas Haugard Buesenin kanssa yhtä aikaa. Pisten kakkosena ja Buesen ja Angelimin ankkuri 12. Joo, siinä oli ankkureiden paita, mutta se oli nyt miesten joukkueen päällä, että nyt odotetaan, että missä se Emily Kempin paita näkyy. Alexandra Enlund ehtii tuonne notkon pimeyteen karkuun ja siitä näyttää olevan Emily Kemp, Angelimin ankkurit, kanadalaislähtöinen suunnistaja. Ja hänkin on aika taitava naissuunnistaja ja ottanut tällaiset pohjoismaiset maastot hyvin haltuun. Ja 2,5 minuuttia eroa Piffeniin. Joo. Ja labyrintti edessä. Labyrintti edessä. Eli mielenkiintoista. Nyt ollaan niissä ratkaisupaikoilla naisten kisassa. Eli mielenkiintoista nähdä, että miten sieltä selvitään. Ja sieltä tulee jo Helsingin suunnistajatkin. Milla Mattila etenee todella hyvin. Milla on ollut osuuden nopein tähän mennessä. On ollut Simona Abersoldiakin minuutti 40 sekuntia nopeampi, eli todella hienosti tulee kyllä. Milla Mattila. Ja siitä kannattaa ottaa Millan kyllä nyt sitten tulevaisuuteen kaikki hyvä irti tästä jo. Joni Hirvikallio KV1 livahtaa siinä, häntä ennen meni Simo Martomaa, Kalevan Rastin 2, siellä on kyllä kokemusta KR2, kun Huovila oli ensin ja Martomaa nyt. Hirvikallio etenee siellä ja KV ja on 5.17 perässä ja sitten on Parkas IF siellä. Topias Henriksson. Ja nyt odotetaan, saataisiko kepsiä ja sitä labyrinttiä näkyviin. No, tuleeko sieltä mitään? Vahva toive on, mutta kepsiä en usko, että meille tulee, koska sitä ei vielä paljasteta. Kun siinä menee Nouskia. Nouskia. Pyrsä. Aleksit siellä menevät. Karppinen Niemi duo yhdessä kohti labyrinttiä. Ja siellä samaan tulevat myös Abersolde, Enlund, Kemp ja Mattila naisissa hetken kuluttua. Ja todellakin tästä kaksikosta noin 40 sekuntia oli sitten kaksikkoon Syrjäläinen, Silvennoinen. Ja sujuvasti täällä pitää mennä, jotta kyllä. Tuolta lipulta mennään lipulle. Ja mitään uraa tuolla maastossa ei vielä ole, että jokainen urheilija välillä etsii sitä parasta koloa, mistä mennään. Ja kyllä eikä nyt näytä sillä tavalla, että sinne sitä uraa sillä ei tavalla ole syntynytkään. Ei eli tuota mä luulen, että vaan ihan rastien lähellä maasto on kulunut. Että siitäkään näille seuraavien osuuksien urheilijoille ei kyllä ole mitään hyötyä, että kyllä tuolla jokainen joutuu täysillä suunnistamaan. Ja väliaika rastille tänne. SK Pohjantähden Sofia Haajanen sekä häntäinen Hiidenkiertien Jenny Patana ovat naisissa täällä käyneet. Ja Patana viidentenä, no, Haajanen SK Pohjantähden kuudentena. Ja sinne päästiin labyrinttiin ja Simona Abersoldin selänne perässä katsomaan. Ja mietintämyssy on päässä, se ei on, nimittäin on. Nuo tehtävät ratkea tuolla ihan helpolla. Tarkkana pitää olla ja sitten nousta kumpareille ja päivittää, että mikäs pikkukukkula tämä on ja siinä menee miehiä edellä. Ja muita naisiakin siellä on edeltävältä osuudelta varmasti kyllä, seassa. Kyllä, siinä näkyisi olevan Vehkalainen Veikko. Olisiko Tuomas Mattila siinä ja Tampereen Pyrinnön kakkonen Aleksi Sorsa, kyllä, miesten viestissä siinä edellä. Ja tässä nähdään, että huippunaisen ja myös miesten välinen vauhtiero ei tällaisessa maastoalueessa, jossa pitää todella tarkkaisesti mennä, niin ole suuri. Ei. Ja nähtiin se nyt siellä tämän vuoden MM-meissäkin, että kuinka hurjaa ne ihan kovimmat naiset on suhteessa. Siinä miehiin. Tulee lippu ja on Simonan oma lippu ja tarkasti katsotaan, että tästä jatkuu. Ja
näin sitten matka jatkuu eteenpäin. Ja Simone hakeutuu tässä jälleen tänne vähän selkeämmille vesille, eli ei tuonne labyrinttiin ylös alas vaikeisiin koloihin, vaan täältä vähän vauhdikkaampaa, selkeämpää tilaa suunnistaa ja edetään ja sitten taas tuonne hankalampaa alueeseen. Ja kyllä tuossa oli huomattava se tuo selkeä rytminvaihdus, kyllä. Kun päästiin tuosta pois, niin sitten laitettiin pieni vauhdin pykäly lisää. Ja... Joo, ja nyt täällä pahin labyrintti onkin ohi, että nyt tullaan enää tuonne rinnerastille ja vähän tuollaiseen pimeiseen alanotkoon jälleen. Takana tapahtuu sen verran, että Mira Kaskinen väliaikaan 7:05:48 ja aivan hänen kanssaan samaan aikaan Svetlana Mironova KV ja kahdeksantena. Kahdeksan joukkuetta käynyt meillä tuolla Lukkari Jukolan TV-rastilla maastossa. Eroa kuitenkin KV:stä jo lähes 6 minuuttia. Ja miehistä vastaavasti meillä on 20 joukkuetta 6,5 minuutin sisällä. Ja tästä katsotaan sitten miesten kisaa. Ja Tampereen Pyryn Aleksi Niemen käppyrä sieltä tulee meille esiin. Ja Helsingin suunnistajat heti perässä. Tämähän oli tuo ero syrjäläiseen. Tuon puolisen minuuttia tuolla väliaikarastilla edellisen kerran, ja sen verran se on nytkin hieman päälle. Mutta ikallisten nousevan voiman Aleksi Karppisen pallukka tulee. Aleksi on tehnyt tuossa virhettä, koska nyt toinen Aleksi on yksin, ja sitten näyttää sitä, että... Mihkäs Helsingin suunnistajien pallura lähtee? HS ja Topi Syrjäläinen matkaa lähti tällä hetkellä. Kyllä ihan maata kiertävälle... Tangentin suuntaan. Jonnekin lähti mies. Jonnekin lähti suuntaan, ei toivottu. Juuri näin. Jospa sieltä mäen korkeammalta kohdalta saisi mies kiinni ja takaisin tähän todellisuuteen itsensä. JVG:tä lainataksemme pitäisi löytää paluu tulevaisuuteen tässä näin, että löytää sen oikean rastin eteenpäin. Ja Jonne juuri nyt, Kalevan rasti ja ikallisten nouseva voima tulevat. Ja sieltä sitten odotellaan tänne. Ja näyttää siltä, että juuri livahti sieltä. Livahti kärki. Eli sen verran vauhdikkaasti tuli, kun tuosta katsottiin. Niin Aleksi Niemi yksin. Ja nyt jännitetään sitä, että mikä on ero taaksepäin. Ja miten sieltä tulee. Ja miten paljon tuo Helsingin suunnistajien koukku maksaa. Siinä käy Pyrinnön välit, siinä käy Riku Grön, Tampereen Pyrinnön 16-sarjalainen, 16-sarjan kärki itse asiassa meni siinä. Eli pyrsäläisillä menee nyt hyvin sekä naisissa, miehissä, 16-sarjassa ainakin, sen verran tuossa voi poimia. Ja tässä nähdään tuota eroa taaksepäin. Kyllähän Niemi on pystynyt tässä nyt repäisemään labyrintin jälkeen aika hyvän eron. Ja yhtä lailla eikös HS tuossa nyt sitten tipahtanut? Kyllä. Pari pykälää tuolla koukulla, että kuka tietää, maksako se mitalle? Näin on, mutta on tässä vielä osuus jäljellä, matkaa on eteenpäin. Miehilläkin ankkuriosuus tuo 6,8 kilometriä ja naisten ankkurit jo ratkovat niitä mitaleja ja miehet pääsevät siihen ratkaisuosuudelle hetken kuluttua. Ja täältä tulee miehiä. Kalevan rasti käy nyt, ikallisten nouseva voima käyvät siellä juuri kun hypättiin kuvista pois. Näin livahtavat sinne. Selät vain näkyvät. Santeri Silvenonen, Aleksi Karppinen, Topi Syrjäläinen käy siinä nyt. Ja Helsingin suunnistajien miehellä on nyt mahanalus täynnä jalkoja. Virhe edellisellä rastilla maksaa tuon puolisen minuuttia. Ja eroa on nyt kärkeen 1.20, 1.30. Ja nyt sitten lähdetään ratkomaan naisten loppuun. Tässä näkyy kokonaisuudessaan tämä labyrinttimäki nyt missä, ja myös hajontoineen. Ja seurataanpa siinä nyt näitä käppyröitä, millä tavalla näimme Abersoldin menevän sujuvasti eteenpäin. Ja kyllä se Simonakin tuolta oman D-hajontansa hienosti otti ja sieltä lähti eteenpäin. Piffenillä ja Pyrinnöllä näyttää olevan sama hajonta tässä labyrinttimäessä, mutta ne menevät niin kaukana toisistaan. Mitä isompaa tässä ei ainakaan nyt äkkiseltään näe, että naiset olisivat tehneet. Ja tähän tekee mielenkiintoisen reitin valinnan nyt Abersoldi. Hän ei saa tulla tuonne tielle, se on kielletty. Ja itse asiassa juuri nyt livenä näen hänen haamunsa tuolla
metsän reunassa. Juu, lähestymässä tänne. Hän pysyy ihan tuolla sallitulla alueella. Näin oli. Puskassa pitää hieman ryskyä ja kohta näkyy Simona myös kuvissa, kun hän tuolta tulee. Ja nyt näkyy punavalkoista myös kameran kuvaan. Ja sieltä rastilipulle Simona Abersold Tampereen pyrintö leimaa kärjessä. Ja eroa oli edellisen kerran 2,5 minuuttia Vargas IF:ään ja Alexandra Enlundiin. Sitten Angelimin ankkuri hengissä, että hiiden kiertäjä tässä on pohjan tähti. Ja katsotaan, mikä tilanne on, kun tullaan tänne. Pystyykö sieltä, erityisesti Milla Mattila on ollut vahvassa vauhdissa, ja kurkataan sitä, mitä tuo kepsvalukat näyttävät. Ja sieltä tullaan, ja kyllä ja tässä Enlund on hyvin nyt tehnyt korjausliikettä. Joo, ja sitten, että Tampereen pyrintö otti tuon kiertävän valinnan, ei nouse tähän mäkeen, mihin nyt sitten Piffen ja Anga on nousemassa, että voisi sanoa, että tuolta noita eläinten polkuja kannattaisi hyödyntää ja kiertää, mutta nyt naiset puskee suoraan ja eipä siinä mitään. Löytyy se rasti varmasti sitäkin kautta. KPS seurannut meille tarjoaa suunnistustarvike st24.fi. Poiketkaapa sinne ja mukana myös Kampas. Ja työnnäpä Kampas. Kompassi kannattaa olla naisilla tiukasti kädessä, kun suuntaa tästä rastilta toiselle. Tässä nähdään tuota reitinvalintaälyä. Abersold haki tuolta tuon polun ja sitten runtasi tienreunaa, kun taas Enlund, kuten myös Kemp, tulevat hyvin suoraviivaisesti nyt tästä mäen poikki. Niin, saa nähdä vaikka vieläkö Emily Kemp kartaa, onko hän löytänyt jotain hyvää eläintenuraa tuolta alle ja lähtee kiertämään koko mäkialuetta. Ei pysty vielä tietämään. Näin on, mutta kyllä tämä vahvasti sieltä näyttää, että en usko Simona Abersoldin tässä lopussa sortuvan niin suureen virheeseen, että takaajajat häntä enää kiinni saisivat. Eli kyllä kulta on menossa Tampereelle. On toki, mutta siellä on vielä 2-3 vaikeita rastia tuolla loppurenkillä. Tässä sanotaan, että 2 ihan haastavaa, mutta en jaksa uskoa, että hän leipoo niin paljon niitä enää tuossa. Että nyt kulunut kuitenkin jo 2 minuuttia siitä, kun hän kävi täällä TV-rastilla ja vielä on Enlundilla ja Kempillä sinne tovi matkaa. Eli kyllä, se sujuva suunnistus, joka näimme aikaisemmin GPS-käppyröidenkin kautta tuolta labyrinttialueelta rinteestä, niin on ollut vaan tuhoisaa muita suunnistajia kohtaan. Kyllä, eikä se nyt yllätä. Ei yllätä. Ja hetken kuluttuahan meillä miehet tulevat jo viimeiseen vaihtoon. Ja siihen vaihtoon mennään lähetyskumppanimme Swixin ja Ulvangin myötä. Ja näin Aleksi Niemi leimaa viimeisellä rastilla. Mies on kokemusta uhkuen osoittanut, että näin homma sujuu. Ja kyllä Aleksi on sanonut, että näistä Suomen viestiliigaviesteistä on saanut sitä viestirutiinia, joka myös puri MM-avauksessa, missä mies oli kyllä mies paikallaan. Ja nyt mies on ollut paikallaan tällä kolmannella osuudella ja pohjustaa erinomaisesti tilanteen Elias Kuukalle. Samassa järjestyksessä mennään. Silloin Kirmulla täydensi kolmikon, nyt Niemi, Kuukka ja tutut kaverukset toisilleen antavat kartan ja vaihtavat siitä. Ja tässä ei varmaan isompia sanoja sanota. Siinähän kuuluu se kuuluisa tarkasti sanoa, joka pitää sisällään niin monta erilaista asiaa. Aleksi Niemen osuusaika 31.47 osoittaa sen kyllä, että mies on vauhtia pitänyt tällä kolmannella osuudella, jolle ihanne aika oli 32,5 minuuttia, eli sen alle mentiin. Sitten tulee Santeri Silvennoinen viimeiselle rastille seuraavana, näin siinähän, ja sitten Topi Syrjäläinen seuraavana, kaksikko lähestyy sieltä, ja ero on hieman päälle minuutti, Aleksi Karppinen siinä myös. Hienon näköisellä askeleella miehet tuli kyllä tuota loppusuoraan. Että aikamoista rutistusta, tasan minuutti voidaan sanoa, että on eroa nyt, kun Eetu Savolainen, Miika Kirmula ja sitten vielä Helsingin suunnistajat ja Olli Ojanaho lähtee. Eli meillähän oli ennen lähetyksen alkua kolmikko, Kuukka, Kirmula, Ojanaho haastattelussa ja miehet hieman siinä psyykkäsivät toisiaan. Ja joten sitten vielä Eetu Savolainen hyppää tähän nelikkoon mukaan. Kyllä, eli Eetukin on erinomaisessa syyskunnossa osoittanut sen, että tämän aikana, että kyllä meillä on upea nelikko lähdössä matkaan ja
minuutti. Ei tätä kirkossa kuuluteta ei, vielä. Ei. Ja kyllä tuo kolmikko hyötyy toisistaan siinä vielä, mikä lisää heidän vauhtia varmasti ja tuo varmuutta siihen suunnistamiseen. Että saa nähdä, mitä vielä tapahtuu. Samaan aikaan, kun miehet tulevat vaihtoon, Tampereen Pyrintö etenee tuolla maastossa kohti viimeistä rastia kohden Suomen mestaruutta. Parkas IF ja Angelmin Ankkuri käyvät tässä kilpailukeskuksen lähellä. Alexandra Enlund, eroa kuitenkin 3.40 ja sitten 48 sekuntia on eroa Emeli Kemppiin. Ja tuo 48 sekuntia, se on kiinni ajettavissa. Se, on. Se, vaat, se jos toinen löytää rytmin ja toisella se hieman tökkii tähän loppuun, niin hopeasta käydään vielä taistoa. Ja sitten Helsingin suunnistajien Milla Mattila lähestyy, mutta Millalla taitaa kyllä nyt matka loppua kesken. Joo, ja tässä voi vielä katsoa tuota, mihin Tampereen Pyrinnön pallukka juuri tulee, niin siinä näkee, miten jyrkänteitä on monessa eri tasossa. Ja tuo naisten toiseksi viimeinen lippu on kyllä melkoinen killeri, että tota, siinä kyllä piti eilen ihan pysähtyä kattoon karttaa, että missä tasolla tämä rasti on. Ja nyt näyttää kyllä, että Simona siitä sen siitä poimii ja lähtee kohti viimeistä rastia. Mutta hienosti pysyy tuolta Piffen ja Angelimen ankkuritkin upeasti tuossa punaisella viivalla ja suoraviivaisesti. Tulevat ja lähestyvät kohti omaa rastia, joten siinä ei mitään hätää. Näin on, ja plaketeista kuitenkin top 10, kun tullaan, niin siinä on, käydään taistoa. Siellä on Jenni Patana ja Pohjan tähden suunnistajana sitten Sofia Haajanen aivan samaan aikaan tuolla. Ja heillä on sitten Milla Mattilaan matkaa 0.5 minuuttia. Eli varmasti tässä TV-väliaikarastilla käydessään saavat tietoa. Ja kyllä Milla Mattila saa nyt edellä kovaa mennä karkuun tältä takajalta kaksikolta. Kyllä siinä vielä neljännestä sijasta ainakin otetaan todella kovasti mittaa. Mutta jos tämä tuloslista jatkuu loppuun asti, niin ilolla kyllä tervehdin sitä, että tuo Piffeni nuori kaksikko sillä ykkiksen vanavedessä niin pystyy tänään hopea ottamaan. Mutta ja, tässä on vielä paljon ja tehtävä. Myös Angelimen ankkureiden joukkue, Heini Saarimäki, Sanna Kauppila, Emil Kemp, kyllä. Kokenut porukka, voidaan sanoa näin. Kyllä, mutta eipä tässä vielä kuulutella. Ei kuulutella. Ei. Tämä on vaikeita rasteja. Ulvang toivottaa meidät tervetulleeksi viimeiselle rastille. Swix tarjoaa tämän TV-lähetyksen teille ISTVn katsojille tai siellä ruutusovelluksen ääressä. Ja sieltäkö näkyy jo? Ei vielä, vaan siellä. Kyllä, nyt on viimeisellä rastilla Simon Abersold. Ja Simona tulee, siinä etenee. Ja leimaa viimeisellä rastilla, ja eroa on sen verran paljon, että näin ollen voimme onnitella Tampereen Pyrintöä. Lotta Karhola, Venla Harjuus, Simona Abersold Suomen mestaruudesta. Ja katsotaan, sieltä tuleva koko kolmikko iloisin mielin. Ja näin kolmikko maalissa. Ja ottivat sen, mitä heiltä odotettiin, kyllä. Kyllä. Ja näin se pitää toimiakin, että jos ollaan tuolla tasolla jo, niin kyllä täältä pitääkin kultamitali kaulassa kotiin lähteä. Näin on. Tasapainoinen suoritus koko porukalta. Ehjä, tasapainoinen, hyvä suoritus kokonaisuudessaan. Joo. Ja tämä on tätä suunnistuksen klassista, että niin siinä on pian hetken päästä kaksi muutakin sormea varmasti tuolla kartalla, että sitä pitää selittää, että missä sitä on kuljettu. Ja tämähän on yksi lajin suola sinne, että tuossa oli sellainen ja tämä oli minun mielestä semmoinen ja tämä oli upea paikka, että tämähän se on, mutta ja sieltä sitten Alexandra Enlundin kyytiin. Kyytiin ja Piffen vahvasti matkalla kohti hopeaa. Kokemusta ja nuoruutta samassa, sopivassa sekoituksessa. Yvonne Ynkkiskunnel, Ami Nyman, Alexandra Enlund.
Piffen, joka aloitti tämän kauden tosi hyvin. Niin, ja se tästä tulee mieleen, että se on hauska, että Yvonne Kunel on varmasti suunnistanut Amin äitin kanssa samassa joukkueessa. On, jo. On. Sannan kanssa on monta kisaa, ja nyt mennään tyttären niin, kanssa. Niin, nyt mennään sitten tyttären kanssa. Että. Ja mitäs me nähdään? Onko tää, tuleeko täältä hopeamitalli vai mitä täältä on tulossa? Tuleeko? Tämä on aina, kun me hypätään tässä vaiheessa kepsiin, niin mitä tapahtuu. Ja Angelina Ampukiri ja Emily Kemp lähestyy. Ja nyt ollaan lähellä. Naiset näkevät toisensa. Eipä pistetä. Meinattiin sanoa, että kohti hopeaa mennään, mutta sieltä tulee Emily Kemp ja Angelina Ampukiri. Ja nyt vielä sitten Ami Nyman, Alexander Enun pukkaa tuonne vähän tangentin suuntaan. Ja lähtö suunta. Ja nyt Emilillähän on vahanalus täynnä jalkoja, kun hän saa selän. Ja tuossa Angelimme ankkurin kannattaisi melkein yrittää tätä alakautta lähelle tuonne keltaiselle aukolle. Siellä on aika hyvä edetä, mutta nyt molemmat lähtee tuonne ylös kallioille ja kivikoihin. Ja, sieltä onkin aika työ nyt kääntää sitten tuonne viimeiselle rastille. Mutta näytti siltä, että Piffenillä on kyllä terhakampi jalka. Terhakampi jalka näyttää nyt sillä olevan, että Alexandra Ennud lähtee nyt aika lailla kuin hauki rannasta. Kyllä. Tai rusakko makulta ja sieltä tullaan kyllä. Äkkiä tuli eroa ja sieltä samasta kolosta odotellaan nyt sitten tuonne viimeiselle rastille Alexandra Enlundia. Ja jos Alexandra sieltä nyt hetken kuluttua siihen meille silmiemme eteen tulee ja kuvaruudulle, niin sitten uskalletaan sanoa, että tämä joukkue Yvonne Kunel, Ami Nyman, Alexandra Enlund kruunataan tänään hopeamitaleilla. Mutta katsotaan nyt, jännittiksi menee, koska kyllä sieltä se oranssivalkoi vihreä Angelimen ankkureidenkin suunnistuspaita saattaa tulla. Joo, ei Emili sinä niin kuin varmaan nahkaansa halvalla myy. Että ei myy. Ja sieltä tulee vielä mielenkiintoisesta suunnasta. Mutta kyllä, suunnasta, kyllä näin on. Hopea tulee. Vielä ja edit sanoa, että samasta kolosta odotellaan, mutta se ei sekään tullut, niin ja missä paikkaan on Emili Kemp, kuinka lähellä tulee sitten Emili siihen samalle rastille, mutta näin kääntää jo loppusuoraan ja samalla katsotaan, tuleeko Emili Kemp siellä Jangemin ankkurit, kun tässä ja kolmikko. Se on vähän kuin äiti ja tyttäret, kyllä, mutta ei melkein. No melkein. Melkein. Näin tulee. De Grattis, Tibarkas IF. Ivani Kunel, Ami Nyman, Alexandra Enlund, hopeamitalit, ja se on kyllä komea suoritus. Olin tuossa tanomassa, että Piffen aloitti kauden upeasti viestiliigankin osalta voittaen kevätyön viestin ja sitten kakkonen Finspringissä, ja sitten nuo vähän kauempana juostut Medilaser ja Lakeus jäivät joukkueelta juoksematta, eli tämä ehkä ruokkisi nyt hieman piffeniläisiä myös kiertämään viestiliigaa ensi kaudelle, että näistä sitä saa rutiinia ja sieltä tulee varmasti iloiset Angelmin ankkurin naiset. Onnittelut sinne. Siellä ei varmaan eva hetkeä on naisten SM-viestimitalle ja Angelmin ankkureissa juhlittukaan. Että ja näkyy kyllä upea Emily Kempin kasvoista ja koko, että siellä on kyynel silmäkulmassa kyllä, että ja fiilis semmoinen, että vau, wow. Heini Saarimäki, Sanna Kauppila ja Emily Kemp. Siinä ollaan pikkusen jo yllättyneitäkin, että mitä täällä tapahtuu. Onko tämä ole tottakaan, että ei ole totta. Kyllä. Upea, upea. Ja meinasin vielä sanoa tuosta Piffenin joukkueesta sen, että tuleva päävalmentaja Fredrik Porttiin on tuossa kisakallioryhmässä koutsannut näitä nuorempia likkoja ja hänellä varmaan on tehtävänä viedä sitten tätä nuorta naisporukkaa ylös tulevaisuudessa. Ja tässä Piffenin naiset sitten kenttähaastattelussa ja mennään me kärjen haastatteluun. Voitte joku Tampereen pyrintöhaastattelussa? Täällä meillä on paikalla tuoreet Suomen mestarit ja Viestiliigan osakilpailun voittajat. Lotta, missä onnistuitte tänään joukkueena? No, varmaan me sitten kuitenkin suunnistettiin riittävän hyvin, että oli tosi vaikea maasto, mutta pidettiin virheet pieninä. Kuinka tärkeä kilpailu tämä on teille, Venla? No onhan Suomen mestaruusviesti kauden, no Suomessa varmaan Venlojen jälkeen tietysti toiseksi tärkein viesti, että kyllä tähän aina halutaan pärjätä. And Simona, how was your race? Well, I had some problems in the beginning, but then in the end I managed to do proper orienteering and take my time, also in the very difficult part. And yeah, it was really fun out there. I enjoyed it. Thank you, ja oikein paljon onnittelut teidän koko joukkueelle. Kiitos! Hymyilevät Tampereen pyrintöläiset siinä, ja samaan aikaan tuli hiidenkiertäjät Jenny Patana vahvalla lopulla tuo hikin joukun
neljänneksi herässä, heti perässä Milla Mattila nostaa Helsingin suunnistajat viidenneksi. Viime vuoden Suomen mestari SK Pohjan tähti Sofia Haajanen taipuu sijalle 6 tämän päivän viestissä. Helsingin suunnistajilta hieno joukkue suoritus, kuten myös Hiiden kiertäjiltä Annika Rihma, Roosa Hämäläinen ja Jenny Patanalta. Erinomainen ankkuriosuus. Ja katsotaan, niin Jenny on ankkureista nopein. Kyllä, upean suorituksen jälkeen. Ja sillä neljäs ja Helsingin suunnistajat Noora Hyyrynen, Pihla Otsamo, Milla Mattila 5. Ja viime vuoden mestarit, kuten totesin, Sari Anttonen, Heini Venman, Sofia Haajanen 6. tänä vuonna. Ja hieman näkyy Sofian kasvolta, että aivan ei nyt tyytyväinen olla tuohon lopulliseen rutistukseen. Joo, se on selvä. SM:ään lähdetään voittamaan ja hakemaan sitä mitalia, ja plaketti on silloin pettymys. Totta kai, ja viime vuonna voitettu kultaa, niin ei tämä nyt välttämättä ihan niin kuin oppikirjan mukaan mennyt likoilta tämä päivä, mutta uutta matoa koukkuu, ja sieltä sitten Svetlana Mironova tuo KV:n 7. Viime vuoden 2. tai tulee nytten sitten, tai muuttuu 7. Mia Niittynen, Eveli Kaasikuu, Svetlana Mironova. Sitten Saila Saikku Kinni. Saila Saikku Kinni ja Tampereen Pyrintö 8. Anni-Maja Finkki, Ani Haanpää, Saila Kinni joukkueessa tänään. Ja miltäs näyttää se? Itse asiassa Saila on ankkuriosuuden nopein, hakkaa muut naiset aivan omalla. Hän on, kun katsottiin Hiidenkiertä, Jenny Patana juoksi 40-54, niin Saila Kinni 38-59. Sailalla on tänään ollut tossu syönnillä. Pistelee niin kuin kumminut. Mennään tästä sitten haastatteluun. Ja Minna Kauppi tuli siinä. Ei mennä vielä haastatteluun. Minna Kauppi tuli siinä juuri ja toi Lahden suunnistajat 9. sijalle. Kyllä. Ja hänellä on puolisen minuuttia huonompi aika kuin Saila Kinnillä. Tämä kaksikko on mennyt siellä yhdessä, kun todettiin, että samaan aikaan pääsivät sinne maastoon, ja näin Lahden suunnistajat sitten. Saikku siinä vielä sanoi, että kyllä nykynaiset maajoukkueessa on ton verran kovempia kuitenkin kuin te veteraanit, jotka jäädyttelette ja soitatte vaan poskea täällä televisiossa ja niin, näin kahvikupin on takana. Näin on. Siinä on Sailalla ja Minnalla varmasti ollut hyvä taistelu näin. Lahden suunnistajat nousee top 10, Anna-Kaisa Anjala, Lotta Kirvesmies ja Minna Kauppi. Ja sitten Rastikarhut Mira Kaskisen ankkuroimana täydentää 10, Elli Peltomäki, Tuija Kuusela, Mira Kaskinen. Hopea haastatteluun. Meillä on täällä Suomen mestaruuskisoissa hopeaa saavuttanut joukkue Parkas IF. Aleksandra, miten ankkuriosuus sui? No, mä tein kyllä aika iso pummi kakkoselle, niin silloin oli kyllä vähän semmoinen, että onko kaikki nyt mennyt ohi vai mikä tämä tilanne on, mutta pystyi kuitenkin sen jälkeen suunnistamaan hyvin loppuun asti. Mä oon kyllä tyytyväinen, että vaikka mä pummasin aika paljon siinä, niin meni hyvin sitten. Entäs Ami, vastasiko maasto odotuksiasi? Olisi. Mä olin nähnyt vähän jotain vanhaa karttaa ja näytti aika semmoiselta haastavalta niin kuin fyysisesti. Ja sitä se kyllä olikin, ja paljon mäkejä ylös alas ja mentiin vihreässä ja semmoista. Entä Yvonne, missä onnistuitte joukkueena tänään? No tasaisilla suorituksilla kaikki mentiin. Vaikka nyt Aleksandra sanoi, että hän pummasi, niin kuitenkin hyvä suoritus. Että ei mitään sen isompaa virhettä tullut. Että semmoista pitää viestissä tehdä. Kiitos teille ja onnittelut vielä. Kiitos. Varmasti tyytyväiset Piffenin naiset. Tästä on hyvä lähteä, ja huomennahan on sitten SM-sprinttipäivä Forssassa. Joten siinä on mielenkiintoinen kokonaisuus mennä. Ja kun naisten kärkikymmenikko on meillä nyt valmis, niin tästä hypätään sitten miesten ankkuriosuudelle. Ja sillehän lähdettiin tästä asetelmasta, kun lähdetään Ripleinä Elias Kuukka pienellä karkumatkalla, ja sitten lähtee takaaja ja ryhmä, jossa mukana Eetu Savolainen, Ikallisten nousu voima, Kalevan Rasti, Miika Kirmula, Olli Ohjana, Helsingin suunnistajat, ja sitten pieni tovi ennen kuin lähtee, ja GPS-seurannan meille tarjoaa suunnistustarvike st24.fi ja Kampas. Kompassit. Ja kyllä siinä heti tämä kolmikko Kuukkaa mielestäni kiinni saa. Jos se oli noin minuutti, niin nyt se on enää puoli minuuttia se ero. Ja mitä siellä käy Kalevan Rastin Miika Kirmula tekemässä nyt oman kiemuransa tuohon, ja oho!
No niin. No niin, Miika teki sitten alkuun hermopummin, ei luottanut, että jaha, mennäänkin ihan samaan suuntaan, kaikilla sama kakkonen, niin tämä onkin mielenkiintoinen. Ja nyt Kirmula tipahtaa tuosta letkasta ja hei, meillä on kärki ajettu kiinni, pyrintö kiinni, meillä on Nouski, Helsingin suunnistajat siinä aivan kannalla. Mitalistit on siinä ja nyt katsotaan, että saako KR sitten, jääkö KR:lle nyt sitten vaan se kuuluisa kirottu neljäs siinä. No puoli minuuttia tässä vaiheessa eroa, että enpä sanoisi, että meillä Marja Kulta tässä vielä mennä noita mitalisteja on jaettu, mutta selkeästi näyttänyt, että Kirmula pikkaisen jää hakee. Ja hakee tällaisella, että ero kasvaa, nyt se on ehkä 40 sekunnissa jo. No kyllä tuo kolmikko vaan kerta kaikkiaan etenee aina nopeampaa kuin yksi ihminen, mutta ei siinä mitään. KR ja Miika Kirmula oli kyllä M-viesteissä kolasivat, hän kolasi ankkuriosuudelta sen mitalli, että toki ei tässä vielä mitään ole menetetty. Ja nyt tullaan sellaiseen maasto-osaan, että varmasti paidat näkyy. Eli Miika pystyy laittamaan kaikki eteen ja imuttaan tuota kolmikkoa tuolta edestä kiinni. Joo, nyt ollaan avoimella alueella ja sitten vielä tuo hakkuaukean ylitys. Ja niin. Tämä on sellaista aluetta, missä aikaisemmin ei olla menty. Eli aikaisemmat osuudet käänsivät tuolta vitosrastin kohdalta jo suht suoraviivaisesti kohti TV-rastiamme, rastien numero 9, jossa sitten kuvallisesti pääsemme miesten kisaan kiinni. Mutta näyttää siltä, että toi Miikan pallura vaan vähän seilaa jotenkin kauempana tuosta viivasta tai jotenkin poukkoilee enemmän. Että ehkä siellä nyt on vähän rauhoittumampi olotila kuin tällä kolmikolla tässä edessä. Ja nyt ollaan sitten live-tilanteessa. Ojanaho, Kuukka, Savolainen on yhdessä ja Kirmulalla eroa on tässä vaiheessa, kun kepsikäppyrää katsomme, tuon 40 sekuntia, puoli minuuttia, hieman siihen väliin se menee. Ja jännityksellä seurataan, että miten tilanne etenee sitten. Ja tuolta näkyy jo noita taistelupareja ja tosiaan tuolta peräpäästäkin. GPS-seurannan meille tarjoaa suunnistustarvike. Käypä kurkkaamassa syystarjoukset st24.fi-sivulta. Ja sitten meillä on tuo plakettitaisto kuitenkin tiukkana siellä. Meillä on Navi. Meillä on 10 joukkuetta Joonas tässä Ahola, Vehkalaiden Veikot siellä. Ja siellä nuori Valtteri Heikkinen päässyt hyvään paikkaan. Teemu Eerolle vielä Tampereen Pyrinnön kakkosta. Kulkee siinä Navin kanssa yhdessä. Kaksikkain ja ryhmää siellä takana tulee. Eroa kuitenkin on tuonne kärkitaistoon niin paljon, että sitä oli vaihdossa tuo kolmisen minuuttia. Mutta siitä kun katsotaan Navi, joka lähti viidentenä matkaan, niin ero oli 3.13 ja kymmenentenä 4.46 Lynx ja Janne Mänkärlä pääsi irti. Ja siellä on Paimion rastikin Fredrik Tranchand. Nyt varmasti nälkäinen mies on silmätulehduksesta toipunut ja osoitti sen, että ei pitäisi leikkiä terveydellä sen verran ilkeäksi. Tulehdus äityi MM-kisoissa, kun siellä paineltiin loppuun saakka vaikka Buranan voimalla ja nyt on mies sitten tervehtynyt ja on mukana täydessä iskussa. Joo. Jännältä näyttää. Lukkari Jukola 2021 kutsuu meitä parin vuoden päästä. Nyt me odotamme suunnistajia tänne. Ehkä hetken saamme odottaa, milloin puska ryskää, rätinä käy ja kuka sieltä ensimmäisenä tänne tulee. Saa nähdä. Kolmikkoa odotan sinne yhtä aikaa. Joo, ja nyt tämän rastin jälkeen sitten pikapuoliin taas miehet hajotetaan hajontaa, joten sitten varmaan tulee enempi eroja näiden välillä. Ja sehän on niin, että sitten katsotaan, että miten naiset menee ja Ojanaho vetää. Ja Olli osoitti jo tuolla edellisessä viestiliikan viestissä, että nyt on tossu syönnillä ja hän osoitti sen myös Euromeetingissä Virossa viime viikonloppuna vieden siellä keskimatkan voiton ja on kovassa iskussa ja nyt on Kuukka sekä Savolainen kyllä kovassa kyydissä. Joo, eikä heillä varmaan mitään haluja ottaa siihen Miika Kirmulaa enää tohon kelkkaan mukaan, mutta Miikalla voi tietenkin olla vähän muut ajatukset mielessä, mutta näin on, mutta katsotaan paljonko sitä eroa se on ja missä. 40 sekuntia siinä kepsi hännässä ja nyt olisi hyvä, jos Miikan paita näkyisi ainakin. Miessä näkyy ja kyllä se kello vaan tikkaa korutonta kieltään. Kyllä.
kolmikko menee aina lujempaa tässä miesten viestissä kuin yksi mies, että ei sille voi mitään, vaikka olisi minkälainen mies. Ja sieltä Kirmula tulee, näkee TV-rastin ja siitä leima ja taka-ajoon ja eroa on jo 53 sekuntia. Ja se on kyllä aika paljon. On se, mutta pian me ollaan taas siellä Labyrinttimäessä ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. Mutta 53 sekkaan ero on tullut lisää ja se ei jotenkin yllätä. Että kyllä miehet jotenkin saa aina toisistaan turvaa tuossa kärjessä nyt juostessa. Että... Ja sitten ja alkaa tämä hajontamylly ja tämä kiemurahässäkkä, kun jos kokemattomana tätä katsoo, niin... Maria, tämähän näyttää nyt melkomoiselta sillisalaatilta, mutta mitenkä sen meille avaat? Eli tuossa joukkueen nimen perässä suluissa lukee tuo kirjain ja se kertoo sen, että mille rastille tästä nämä joukkueet ovat suuntaamassa. Eli Tampereen Pyrinnöllä nyt tämä J-rasti, jota kohti he on hyvinkin onnistuneesti menemässä. Ja nyt on häntä tuon 30 sekkaa ja siitä voi katsella, että Kalevan rastilla on se suurin piirtein 50 sekkaa. Ja tästä, mistä me puhuttiin Labyrinttimäkenä, niin jokainen voi nyt nähdä, kuinka paljon siinä on noita jyrkänteitä menee eri suuntiin. Ja tämä on nyt se paikka, mitä ratamestarit on oikein todella miinottaneet tähän, että nyt voidaan odottaa niitä virheitä. Ja tähän voi yllä todeta sen, että kun täällä kävi vierailemassa muutama viikko sitten, ja käytiin Maippi Antikaisen kanssa tuolla, niin Maippihan vaan hykerteli siitä, että kyllä täällä ratkaisuja tulee ja sinne hypätään, katsotaan Ojanahon kyytiin, vähän etupellossa mennään ja eipä näkynyt Ollia siellä, mistä löytyy Olli? Karkaston. Sieltä löytyy rastilta nyt Olli mukaan ja kyllä on Ojanaholla. Ahnasos. Harmillisesti Olli silloin keväällä loukkasi itsensä. Mutta aika vähän lukee karttaa mielestäni noin vaikealla alueella. Se on. Samaista pää ylös ja nyt ruvettiin. Kuuliko hän sinua, että hei, että Olli lue karttaa? Suosittelisin tuolla alueella pikkusen tiiraamaan sitä karttaakin, mutta ehkä mies painaa sen verran hyvin karttamuistia asioita. Että. Ja jos katsotaan, niin tuohon on erittäin tarkka. Ja kyllähän tämä on, että kartat ovat tulleet yhä tarkemmiksi ja tarkemmiksi. Ja kyllä sitä on, vaikka nuoria miehiä ovat, niin luupilla pitää mennä, eli suurennetaan sitä kuvaa itselle. Joo, ja nyt hän on tuollaisessa jyrkänne käytävässä, eli varmistaa... Todella, että tuosta ei voi nyt sitten lirvahtaa oikealle eikä vasemmalle, niin kuin jokainen näkee. Ollaan muuten aika mukavassa kojassa täältä mennä. Ja niin, sieltä... niin tätä kautta kyllä sitten varmistetaan sitä suunnistamista, että tiedetään tasan tarkkaan, missä ollaan. Ja siitä mun mielestä tuossa on pistekumpanirasti, jolle Olli sitä käy ottaa. Ja pitäisi näkyä vähän no, siitä eteenpäin vielä ja sitten nyt pysähtyy ja kello käy vähän ja Olli. Pitäisi mennä ja hei, tämä mennä. Helsingin suunnistien selkä ja pysähdys on nyt koettu tässä muutamassa viestissä Olli takoja. Nyt oli räväkkä siirtyminen sitten sinne ja tämä vaan kertoo, sieltä että löytyy niin, ja joo, nämä on niin pieniä koloja, mihin nouski tässä menee. On siinä vieressä, eli ei päässyt Olli karkuun, ei. Eli tuo maksoi ja näin ollen ollaan yhdessä, siinä menee Eetu Savolainen ja jossain tuolla Labyrintissä etenee myös Elias Kuukka, joten Ai, ja mitenkä tulee Miika Kirmula nyt sitten tuollainen pieni koukku siitä, niin ja taas voi olla parikymmentä sekuntia lähempänä, jos Miika naulaa täällä omat rastinsa. Ja upeasti menee ja ei ollut kyllä tuo punainen, mikä edessä tuolla näkyi Eliasta. En usko, näytti hieman ne se oli yhtenäinen punainen yhtenäisemmältä vai? Punaiselta sieltä. Ai, oliko vai se? Oliko sittenkin oli. Siellä edessä? Kyllä. Mielenkiintoinen tilanne. Tässä jännittävä hetki. Ja tässä näin. Ja kuten näkyy, tuo häntä on sen puoli minuuttia, joten näyttää siltä, että Miika ei ole ratkaisevasti ja saanut kiinni. Siinä on Tampereen Pyrynnön Elias Kuukalla myös pieni pyörähdys siinä, joten kyllä meillä nyt ikallista nouseva voima ja Helsingin suunnistajat on kärki kaksikkona. Ja näin sitä vaan vuoron perään aina joku tuolta vähän pullahtaa pois tuolta kärkipaikalta. Saa nähdä riittää, onko tässä nyt ykkönen ja onko tässä nyt kultamitalikamppailu ja sitten mikä kamppailu. Niin, tässä on nyt ja nyt katsotaan sitten, että miten Eetu Savolainen kestää tuossa erittäin ahnaan Olli Ojanahon kyydissä. Ja täällä ollaan sitten Miika Kirmulan kyydissä ja Miika
etenee yksin ja tuolla on kyllä miehet hävinneet tuonne labyrinttiin ja ehkä siellä joskus pilkahtaa selkä, mutta ei voi luottaa siihen, että se on, jos siellä punavalkoista näkyy, että tuolla menee kuukka, koska se voi olla jonkun muunkin sarjan viestin viejä. Täällä on monta, varmaan monta, voiko olla monta kymmentäkin Tampereen Pyrinnän joukkuetta täällä kilpailussa, että Pyrinnän paitoja näkyy kyllä. Ja nyt Miikakin joutuu ihan laittamaan kävelyksi. Tuossa helpommalla osuudella Miika ei selvästikään saanut luettua itteensä kunnolla kiinni ja tarkasti. Mutta juuri tuollaisessa paikassa se pitää se aika itselle ottaa, jos sen kerta tarvitsee. Turha lähtee hönkimään ja jos ei tiedä mihin tuolla meinaa mennä. Silloin se virhe vasta kasvaakin. Ja sieltä oma rasti löytyy hyvin, että joskus on järkevämpi kyllä heti pysähtyä. Ja kärjen tapana tapahtuu, sillä meillä on sijoista 5 käyneet siellä edellisellä Lukkariukolla TV-rastilla. Tampereen Pyrinnön kakkonen Teemu Eerola, Joonas Ahola Navi. Aivan yhdessä, sitten 40 sekuntia Vehkalade Veikot, Valtteri Heikkinen, Frederik Tranchand, hänestä 15 sekuntia, 10 sekuntia Lynx ja Janne Mänkärlä. Teemu Oksanen, Nikalisten osuvoima kakkonen, Portiin, KVn Sild ja Angelmin ankkurin Mikko Sireen vielä. Eli siellä tiivistyy väki tuonne. Eli top 10 tulee vielä jännitystä ja tässähän näemme tämän GPSn tuolta kärjen takaakin. Eli siellä myös päävalmentaja Portiin katsoo, että miten täällä värjätään. Ja vaikka on sanonut, että Porrekin on tällä kaudella jäähdytellyt, niin ei se kovaa jäähdyttelyä ole ollut. Ja tässä tämä tilanne vielä teille sinne kotisohville, ihan ettei tarvitse meikäläisen suusanalliseen selvitykseen turvautua. Eli kärkinelikko, hänen olemme nähneet tuolla maastossa, mutta Teemu Eerola kulkee siellä hyvää vauhtia. Oli Ojanaho ollut tässä vaiheessa osuuden nopein, mutta Eerola on siellä osuuden kolmannen, neljännen nopeimman joukossa. Ja sitten tämä tasoittuu tämä ryhmä sinne tasaiseen saakka ja siinä on kyllä tilanne aika auki aina tuonne 13 saakka. Ja tästä kepsistä voi sen sanoa, että tuolta rastilta numero 13 ratamestari tarjoaa tuollaista valkoista käytävää, mitä pitkin pääsee tuon vihreän alueen toiselle puolelle ja Miika Kirmola lähtee puskemaan läpi tuon vihreän. Siitä tulee vähän semmoinen tunne, että nyt on, no ehkä haetaan riskillä, mutta tulee myös semmoinen vähän hermostuneen suunnistaja olo, että ei ole niin kuin malttia ottaa tuollaista käytävää haltuun. Näin on, eli tietää, että siellä pojat menevät odot, ja Ojanaho tekee kiemuran, siinä Savolainen huomaa tuon, mutta nyt jää pitkä leimaus, odottaa Ollin mukaan siitä. Oli varmaan että, vähän hämilläänkin, että mitäs tästä tapahtui näin, että mihin hävisi Ojanaho, mutta sieltä tullaan, ja hetken kuluttua ollaan täällä kilpailukeskuksen kupeessa, toisella väliaikarastilla. Tästä lähdetään miesten loppulenkille. Se on hieman pidempi kuin aikaisemmilla osuuksilla, mutta ei paljon. Ja tänne reunaan odotellaan nyt sitten kärkikaksikkoa. Eetu Savolainen, Olli Ojanaho, Ikallisten nousuvan voima ja Helsingin suunnistajat. Ja kuinka kaukana siitä on sitten Pyrintö? Kyllä, kyllä. Ja Kalevan rasti. Jos tästä palataan siihen alkuspekulaatioon, niin kyllä Nouskin vahva panos on hieno venyminen, hienoa kokonaisuutta ja pojat ovat tähän S-viestiin panostaneet. Helsingin suunnisti aivan kärkikolmikkoon odotin ja siellä he ovat mukana taistossa. Ja siitä Ojanaho. Siinä Ojanaho. Ja Nouskin. Ja heti Savolainen perässä. Kärkikaksikko kuulevat kuulutuksen tässä, että tässä menee kaksikko. Ja aivan varmasti kuulevat tuonne metsään kohta myös sen, kun lasketaan sekunteja siihen, että mikä on ero takana tulevaan Tampereen Pyrinnön Elias Kuukkaan. Ja missä Elias tulee, milloin Pyrinnön punavalkoisia katsotaan. Ja sieltä tulee Kuukka. Puoli minuuttia. Ja kiire on. Täällä melkein kuuluu, kun kaikki tamperelaiset huutavat tuolla noin, että painaa ja huudetaan eroa. Sitä on tasan puoli minuuttia. Ja entäs sitten Miika Kirmula? Niin, ja Kirmula tähän soppaan vielä neljänneksi.
Että missä menee Kirmula. Saisi tulla nyt, kun KRL-läisten osalta tätä palettia rakennetaan. Ja onko siellä? Ei vielä. Ihan pitäisi ei näkyä. Vielä näy Kirmulaa. Näkyy näitä nuoria suunnistajia tässä. Nyt kyllä tuntuu, että siinä minuutti yli Inka Joen sivu Valkeakosken Hakasta ero. Ja Joonas Meuronen Helsingin Suunnistajista. Aika sitten pitkä ero nyt Miikalle tähän loppulenkille. Nyt on kadonnut ja kyllä tämä on kolmen kauppa. Kyllä nyt on kolmen kauppa. Ja tässähän se meille selviää, mitä tapahtuu. GPS, jonka meille tarjoaa ST24.fi suunnistustarvike, tarjoaa meille tämän Miika Kirmulan kuprun. Niin, ja tässä näkyy nyt juuri se, kun puhuin, että sieltä vihreän läpi Miika lähti puskemaan ihan väkipakolla, niin se kertoo vähän rauhoittomuudesta. Ja se on alkanut alusta alkaen. Muistetaan niin ykkösen virhe. Ja kyllä. Siitä ja sen jälkeen on ollut ja kiire. Jatkuva kiireen tunne, että ei tällä radalla sitä saa sille rauhoitettuakaan, että tässä kyllä Miika ehkä meni nyt tähän ratamestarin miinaan niin kuin heti alusta asti. 1.46 eroa, joten nyt uskallan sanoa, että mitalit on kolmen kauppa. Helsingin suunnistajat, ikallisten osuva voima, Tampereen pyrintö, mutta kuka vuolee kultaa? Olli Onajaho, Elias Kuukkava ja Eetu Savolainen. Jännä. Ja tästä sitten lähdetään kurkkaamaan, mitä loppulenkillä tapahtuu. Se puoli minuuttia on tuo hännän mitta. Sitä kannattaa seurata hieman. Ja iso lenkki ei tämä ole. GPS-seurannan meille tarjoaa ST24.fi sinne syystarjoukset katsomaan. En tiedä, siinä ovatko syystarjoukset voidossa, mutta tässä näkee. Kyllä Ojanaholla kyllä tossu liikkuu. Kyllä se niinku pikkuhiljaa vaan niinku katoo horisonttiin siitä etusavolaiselta. Ja ero kasvaa myös Kuukkaan hänen, nyt sitä on 40 sekuntia, että kyllä Olli Ojanaho on rajussa syyskunnossa. Pykälää parempi. Ja sitten Kuukan kyytiin tähän loppulenkille ja katsotaan. Ja sieltä nyt ei näy kyllä muita paitoja edessä, että tämä kuvakin se todistaa. Että kyllä, ja siinä oli se puoli minuuttia siihen Eetu Savolaisen paidan helmaan kiinni. Ja näinkin avoimessa alueessa, niin se vaan katoaa tuonne. Ja Miikan ongelmat jatkuvat, että nyt ollaan taas aivan liian kaukana tuosta viivasta. Aivan liian kaukana, eli se vähän paketti hajoo nyt tässä. Ja nyt on sitten Olli Ojanaholla tuo sama kimurantti jyrkänen rasti tuossa vielä odottamassa, jossa tosiaan jyrkänteet on kahdessa eri tasossa. Ja siinä kyllä pikkustoppi pitää tehdä, että hoksaa, mikä tässä on nyt ideana. Kirmulan eduksi täytyy nyt todeta, että ero taaksepäin on kuitenkin niin paljon, että tuo nelossia tulee säilymään, mutta se ei tule varmaankaan ja varmastikaan eikä todellakaan Kalevan Rastin nelikkoa tyydyttämään tänään. Mahdollisuudet olisi ollut parempaankin, mutta tänään nuo arvometallit tulee viemään tuo kolmikko, joka menee tällä hetkellä järjestyksessä Helsingin suunnasta, Ikallisten nouseva voima ja Tampereen pyrintö. Joo. Säilyykö se sellaisena loppuun saakka? Katsotaan, minkälaisen loppurutistuksen nyt tuota Nouskin ja Pyrinnön väristä eroa on ehkä 20 sekuntia, kun häntä on puoli minuuttia GPS-seurannassa. Ja tässä mennään vielä sinne Kuukan kyytiin tätä loppumäkeä. Näkyväisyys on hyvä. Kalliot näkyy selkeästi, mutta silti tuo vähän pohjakin vähän pakottaa vähän mutkittelemaan. Ja tässä vaiheessa, kun katsotaan tätä näin, niin aika onnistuneesti täytyy kiittää koko suunnistusväkeä täällä, joka on kuuluttajia totellut siitä, että laitettiin nuo kännykät pois ja näin on verkko riittänyt. Ja aika hyvin saatu myös maastosta tuota juoksikuvaa, mikä meillä oli pelko. Ja että tämä lähetys on teille sinne kotisohville saatu lähettyä, eli me suunnistajat me vedämme yhtä köyttä ja näin ollen saamme suunnistusviihdettä tarjottavaksi ISTVn ja ruudun välityksellä, jonka tänään teille tarjoaa Sviks. Ja tästä kyllä täytyy sanoa, että saa nähdä vielä, että kenellä on hopeamitalit tuolla takataskussa. Nimittäin kyllä Kuukalla nyt tossu syö. Sviks ja Ulvang tarjoavat teille tämän ISTV-lähetyksen täältä SM-viesteistä, Viestiliigan toiseksi viimeisestä osakilpailusta. Ja Suomen mestaruuden tulee tänä vuonna viemään Helsingin suunnistajat. Olli Ojanaho on ollut kuningas
tällä ankkuriosuudella Herra ja Hidalgo ei ole muille antanut mahdollisuuksia. Ja näin ollen tuo koko nelikko on siellä loppusuoralla ja raju on tuuletus. Sieltä tulevat Arttu Syrjäläinen, Einari Heinaro, Topi Syrjäläinen ja Olli Ojanaho. Ja se tuuletus kertoo siitä, että Ollilla on ollut pikkusen hankalia aikoja tässä ja nyt saa vähän puhaltaa ulos sitä tulostakin. Nyt. Jätkät kiittävät. Kyllä. Siinä Ollia ja tämä huuto on kovaa, mahtava veto. Ja Olli on siinä. Siitä purkautuu paljon tunnetta varmasti tässä kohtaa. Ollilla kiire laittamaan lämmintä päälle ja täältä tulee hymyilevä kolmikko. Ja sitten tulee tiukkaa. Ja siellä on kolmikko ja aivan siinä yhdessä. Loppusuoralla kuitenkin nouski. Nouski vie hopean. Onnittelut Ikaalisiin, näin Ikaalisten nousuva voima. Lauri Oikarinen, Mikko Knuuttila, Aleksi Karppinen, Eetu Savolainen hopeaa ja sitten Tampereen Pyrintö. Perässä kolmanneksi Otto Siimosaas, Anton Kuukka, Aleksi Niemi, Elias Kuukka. Ja paljonko siihen jäi enää sekuntteja eroa? Ei, 7-9 sekuntia jäi Nouskin ja Pyrinnön välistä eroa, mutta varmasti siinä on niin, että Elias tuolta viimeiseltä rastilta on päättänyt huomata, että jaha, ihan ei saa kiinni, niin ei tarvitse ihan loppuun saakka yrittää. Kaikki on annettu loppuun saakka, yritetty. Joo, kyllä se rupesi se häntä niin sanotusti lyhenemään. Loppuun saakka tultiin, mutta ei aivan riittänyt. Elias Kuukan loppurutistus ja näin ollen pronssiset mitalit Tampereelle. Näin ollen mitalistit ovat valmiit. Ja sieltä sitten seuraavana odotellaan Kalevan rastin Miika Kirmulaa. Ja siihen menee se reilun minuutin verran ennen. Ja siinä vielä Elias katsoo, että voi ihan rähmä. Kyllä. Mutta tätä on suunnitelma. Kyllä. Mutta niin, se vaan ratkesi tämä miesten viesti sitten jo aivan siinä kakkosrastilla. Miika Kirmula pelattiin ulos pelistä pois ja sitten mitallit jäi näille kolmelle ratkottavaksi. Ja siellä on jätkillä jo kuohujuomat lasissa. Siellä on HS huoltopelin paikkansa, että tätä on lähdetty hakemaan ja kuohujuoma on, kun kärkiporukka on kenttähaastattelun haastattelussa. Hetken kuluttua saadaan myös tämä nelikko meidänkin lähetykseen ja tuonne haastatteluun hetken kuluttua. Ja katsotaan, mitä tuolla takanakin tapahtuu, sillä siellä on tiukka otatusta viidennestä sijasta eteenpäin. Navi ja ankkurina Joonas Ahola. Tampereen Pyrintö, Teemu Eerola, Pyrinnön kakkonen ja Ahola tarjoilee nyt sitten sitä GPS-viidettä, jota meille tuottaa Kampas ja tunnistustarvike. Ja sinne menee ja Eerola kuittaa. Sitten tulevat KV ja KV-narkkuunilla Timo Silde, Piffen Portiin. Ajavat siihen samaan ja Nouskin kakkonenkin, Ikaalisten nousuvoiman kaukainen Teemu Oksanen. Ja oliko siellä vielä Sireen, kun nyt Kirmula viimeisellä rastilla, eli Angelmin ankkureiden ankkurinat. Sitten Mikko Sireen tulossa sieltä myös. Ja näin neljäntenä Kalevan rasti ja Miika Kirmula tulee. On varmasti pettynyt. Sen näkee hapituksesta, kun mies tulee loppusuoraan, puhaltelee siinä maalileimaus ja näin. Kalevan rasti tänään neljäs. Markus Räsänen, Lauri Nenonen, Santeri Silvennoinen ja Miika Kirmula ankkurina neljäntenä. Ja sitten katsotaan, ja nyt kyllä Pyrinnön kakkosessa etenee kyllä vahvasti nuori Teemu Eerola siellä. Teemulla ollut tossu syönillä ja mihin nyt tässä Teemu on menossa. Ja sitten tulevat Navi Ahola, Piffen Portiin, KV, Angelimen ankkuri, Ikaalisten nousuva voima, Paimion rastikin sieltä. Transa on nyt jäänyt hieman tästä ryhmästä. Transa on siinä kilpailu, että pääseekö Paimion rastit plaketeille vai ei. Aha, sinne pompsahti vielä. Siellä oli vielä KV ja Vehkalainen Veikot. Ja nyt lähti kyllä Pyrsä myös maata kiertävälle radalle. Ja jännitystä, mitä tekee Teemu Eerola nyt loppuun. Kuulee kuulutuksen varmasti tuonne mäkeen. Ja minä kuulen korvanappiini isän Severi Eerolan tuolta sanomaan, että ai, voi. Hän nyt käy kiertämässä tuon mäen korkeimman kohdan, jota voi pitää jonkin sortin kirkon tornina. Silt koittaa tähän nyt ensimmäisenä. Kyllä.
Ja sitten tulevat ja Ahola, Porttiin, Sireen. Muu orkesteri nyt sitten Vehkalahdella. Kaikki kummaa tätä rästiä. Mikä hienonta tässä on Vehkalahden Veikko ja meikäläisen suosikkipoika Valtteri Heikkinen siellä. Valtteri, joka on päässyt näiden viestiliikaviestien kautta hienoihin paikkoihin. Siellä on Samu Heiska monta kertaa avannut Valtteri kakkosella kärjessä ulos ja näin. Eli Vehkalahdella on koulutettu nuoria nyt siihen paikkaan, että kasvamaan. Ja nyt myös Valtteri on siellä kovassa taistossa, kuten myös Ikallisten nouseva voimainen Teemu Oksanen. Ja Eerola on nyt jyrkänteellä, mutta ei siellä päinkään jyrkänteellä, missä pitäisi olla. No joo, ehkä hän näkee nyt tämän muun porukan, joka on menossa tuonne tokavipalle ja saa siellä taas maailman paikalleen, mutta KV tulossa siinä sijalle 5. Saa nähdä, tuleeko täällä vielä loppukirikamppailu. Aivan varmasti tulee. Tuossa ei ole kuin 10 sekuntia. Siinä on Porttiin ja Ahola. Angelniemi ja Sireen tulee sitten hieman takamatkalla. Ja nyt sitten Eerola näkee Angelniemen selän. Ja mitä tapahtuu sitten? Lähdetäänkö mukaan? Ja jännittävät loppuhetket on ja otetaan mielenkiinnolla seurataan. Ja sieltä ollaan loppu. Ja viimeiselle rastille tullaan hetken kuluttua ja katsotaan missä järjestykseen se siltä tultaan. Sild, Ahola, aivan rintarinnan taistelu tullaan, nopea leimaus ja sitten Porttiin. Porttiin ei kovin aggressiivisesti ei tullut, lähti. Mutta KV, Timo Sild, Joonas Ahola ja katsotaan kumpi on nyt sitten viides. Ja kyllä siltä näyttää, että Sild pitää nuoren Joonas Aholan takana, näin ollen KV on viides. Navi 6, Parkas IF 7 ja perässä tulee Angelmin ankkuri ja Mikko Sireen sieltä suoran päähän ja 8. maaliin. Ja sitten Vehkalahden Veikot, Valtteri Heikkinen taipuu loppurutistuksessa, mutta erittäin hyvä suoritus, kokonaissuoritus Vehkalahden Veikolta ja Vehkalahti siis maalissa 9. Ja yksi paikka on vielä plakettille tarjolla. Katoinko siitä, että Fredrik Porttiin on pistänyt kuitenkin vähän paremman ajan kuin muun muassa Elias Kuukka tälle ankkuriosuudelle vai mitä? Osuuden nopein on Olli Ojanaho 34.59, sitten Eetu Savolainen kärki kaksikkona, sitten KV ja tästä mennään haastatteluun. Täältä löytyy tuoreet Suomen mestarit. Miten aloitusosuus sujui? Kiitoksia, sujui todella hyvin. Että alussa ehkä vähän oli porukkaa ja ryysistä, mutta siitä se lähti omaa hyvää työtä läpi osuuden. Entäs kakkososuudella? Oliko paljon letkajuoksua vai menikö tarkasti omille hajonoille? Oli kyllä se koko matka aika lailla letkas mentiin ja tavoitteena oli vaan pysytellä siinä mukana ja sitten napsi omat rastit sen mitä pystyi ja ihan hyvin onnistui. Yes. Entä kolmas osuus? Mitä sieltä ajatuksia jäi kisasta mieleen? Joo, pieniä vaikeuksia itsellä oli. Tuossa ennen yleisörastia tuli semmoinen pien paha koukku, mutta muuten oli kyllä hieno kisa, että nauti hienoa suunnistusta. Jees, ja ankkuriosuus oli todella jännä. Mitä tuossa loppulenkillä tapahtui? No, yritin lisätä tuo yleisörastin jälkeen vauhtia ja silti skarpata vielä lisää myös suunnistukseen. Että oli muutamia virheitä tuli tuossa ennen yleisörastia, mutta sen jälkeen vaikka lisäsin vauhtia, niin pystyi myös suunnistamaan paremmin ja puhtaasti loppulenkin. Onnittelut koko joukkueelle, otetaan vielä loppuun tuuletus kolmannella. 1, 2, 3. Yes! Siinä on tunnetta miesten tuuletuksessa aivan varmasti ja kyllä Helsingin suunnistajat ovat olleet siinä fiiliksellä, että kultaa täältä lähdetään vuoleen. Kyllä. Kärkikymmenikkö on täydentynyt ja täytyy todeta, että siinä Frédéric Tranchant tuli ja jäi kymmenikön ulkopuolelle, sillä Ikallisten nousevan voiman kakkonen ja Teemu Oksanen nostaa joukkueensa siihen juuri eteen ja näin ollen nouski on 10. kakkosjoukkueensa Paimion rasti 11. Ja sitten hän sieltä on tulossa vielä Pyrinnön kakkonen ison virheen jälkeen Teemu Eerola 11. Mennään tästä mitallisti haastatteluja eteenpäin. Ai ei ole vielä, sieltä saa juuri tiedon, että ei ole vielä mitallisti haastatteluja. Joo, ja kyllä toi Ikallisten nousevan voiman panoksesta kertoo, että siinä on nyt sitten kymppikerhossa kaksi joukkuetta juuri. Kyllä siellä leveyttä on siinä porukassa, että minulle ei ole yllätys se, että nouski pärjää tänään. Että ja Pyrinnölläkin oli lähellä kaksi joukkuetta kymppisakkiin, mutta se nyt kaatui tuohon Teemu Eerolan loppulenkin isoon virheeseen. Ja siinä yhtä hyvin siinä olisi voinut olla, voisi kuvitella, että Helsingin suunnistajilla voisi olla kaksi joukkuetta kymppikerhossa. Että nämä on varmaan ne joukkuet Suomessa, joissa on leveintä se miessuunnistus tällä hetkellä.
Näin on, ja kyllä Kalevan Rastin myös lasken siihen samaan ryhmään, jossa sitten täydentyy porukka. Joo. Mennään eteenpäin, eli kyllä. Vahvaa suorittamista, ja kyllä, olemme saaneet nähdä jännittävää viestiä kokonaisuudessaan eteenpäin, ja niinhän siinä tulee muuten niin Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue. Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue juurikin 12. Tuomas Heikkilä ankkuroi, ja Tuomakseltakin erinomainen ankkuri osuu 7. nopein. Joo. Ja myös nuorissa pidetään siellä kovia kiritaistoja, loppuun saakka pitää pistää tulemaan. Sittenhän sieltä tulee Jere Pajunen ja Kalevan Rastin kakkonen, kun puhutaan näistä kakkosjoukkueista. Tämä tuli kyllä nyt ihan sattumalta. Niin 13. ja sanotaanko ehkä pettyneen kakkosjoukkue kääntyy loppusuoralle, onko siellä juuri nyt. Joo, näin on. Voin olla, että tästä kun kopista tullaan ja Teemun tuolta näemme, niin mies ei kovin tyytyväinen ole näin. Eerola maalissa ja Tampereen Pyrinnön kakkonen putoaa 14. Ja mies juuri tästä kävelee ja katsoo karttaa ihmeissään. Ja kyllä se juuri kertoo se kakkosjoukkueiden menestys siitä leveydestä ja sitä seuran sisäisestä kilpailusta ja satsauksesta, että sinne haluaa useammat hakeutua siihen seuraan ja siellä on sellaista tarjontaa urheilijoille, että se kiinnostaa, joten aina näitä tuloksia minusta kannattaa aina vähän katsella niin kuin laajemmallakin perspektiivillä, mikä oikein sitä selittää sitä tulosta. Kyllä, koska seuran sisällä tapahtuva kilpailu kyllä nostaa seuran tasoa ja kokonaisuutta, ja kyllä tässä on menty hyvin eteenpäin, ja näin ollen kärkikymmenikkö on meiltä 15 joukkuetta itse asiassa maalissa, kun Kangasala SK on Evert Toivonen ankkuroi juuri joukkueensa maalissa 15. Ja hymy on herkässä Helsingin suunnistajien joukossa. Joo, ja pitääkin olla. Pitääkin olla, kyllä, näin on, eli upea päivä takana. Tässä vielä kokonaisuudessaan tulokset miesten viestin osalta. Helsingin suurista tikallisten nousuvoima, Tampereen Pyrintö, mitalistit, ja jännittävä hieno viesti nähtiin. Ja odotellaan vielä, että jos saataisiin, että ovatko pojat tulossa tuonne haastatteluun joukkueiden osalta, vai mennäänkö me Maria tekemään tästä loppuklausuulia tuonne studion ulkopuolelle, ja jatkamme sitten viestiliikaa 2 viikon päästä eteenpäin. Lähdetään me tuonne ulos tekemään loppuklausuuli. Luonto on paikka rauhoittua, en kaikki Suomen luonnossa marjastaa ja metästää ja nauttia siitä, että saa olla rauhassa. Ja se antaa silloin paljon puhasta happea ja rentouttaa mieltä hyvinkin paljon. Kun lajiksi on valikoitunut maastohiihto, niin tykkää ja nauttii mennä itsekseen luonnossa ja miksei myös kavereittenkin kanssa. Ja saa hiihtää erilaisissa paikoissa, niin siinä voi saada oikeinkin hienoja kokemuksia muutenkin kuin verenmaku suussa, että voi joskus kevyellä lenkillä ihastella maisemia ja löytää uusia hienoja reittejä. Minulla on tärkeää, että tuotteet on valmistettu sellaisista materiaaleista, että niitä voi luonnossa liikkuessa käyttää ylpeydellä ja ne kestää vuodesta toiseen. Niitä ei tarvitse joka vuosi olla uusimassa ja edistää sitä, että myös tulevat sukupolvet voi nauttia näistä hienosta Suomen luonto-olosuhteista. SM-viesti 2019 taistelu on nyt taantunut, rauhoittunut ja Mynämäen pellolla Vilske rauhoittuu. Voittajat juhlivat Tampereen Pyrintö naisissa, Helsingin suunnistajat miehissä. Mitalisti syövät mitalikakku kahvinsa illalla ennen huomisia SM-sprinttejä. Maria, minkälainen päivä ja fiilis sinulle jäi tästä SM-viestipäivästä? No, tämä oli kyllä just niin mutkikas ja konstikas kisapäivä, kun saattoi odottaa, kun näkin tuon maaston ja radat ennakolta. Ja kyllähän siellä nousiaisten labyrintissä kiemuraa nähtiin ja tarjoiltiin. Tästähän kausi jatkuu vielä yhdellä viestiliigaviestillä 2 viikon päästä. Ihan kivenheitto tästä tuohon, eli etelän suuntaan. On oravatonnin aika, maasto ei muutu. Mitenkä odotat nyt viestiliigapäätöstä, Maria, sinä? No, sehän on aina yhtä jännittävää. Toivottavasti sinne vielä jaksaa kaikki joukkueet, kaikki joukkueet ja seurat lähettää parhaat miehet ja naisensa. Näin on.
panosta sillä riittää. Viestiliigan finaaliin, kun lähdetään, tuplapisteet ovat luvassa voittajalle 200 pistettä, joten jännitettävää riittää ja tilanne on tasainen. Naisissa Tampereen pyryntö tuntuu karkaavan ehkä muilta, mutta haastajia riittää ja taistelua kärkikolmikkoon on ja puskua sinne miehissä. Tampereen pyrintö tänään pronssilla tasoittaa tilannetta ja kokonaisuus myös mielenkiintoinen, joten eikö niin, Maria? Jännityksellä katse on tulevaisuuteen. Tervetuloa seuraamaan ISTV-ruudun lähetystä 2 viikon kuluttua, kun Oravatonnin jo yhteydessä Viestiliigan finaali on luvassa. Oikein mukavaa lauantai-iltapäivän jatkoa ja huomenna sitten SM Sprintin merkeissä Suunnistuskansa jatkaa tätä syksyä. Thank you.